Tervetuloa kaikille tähän Vantaan akateemisten naisten paneeliin. Ja näyttää siltä, että meillä on kaikki muut paneelin edustajat, jotka etukäteen on ilmoitettu, mutta perussuomalaiset puuttuu tällä kertaa lapsen sairastumisen takia, ei voinut tämä tulla. Mutta me ajateltiin, että mä olen ensinnäkin Vantaan akateemisten naisten puheenjohtaja Helena Immonen ja olen saanut kunnian pitää tässä pienen alkupuheenvuoron, kertoa vähän meidän yhdistyksestä. Meillä on tosiaan tämmöinen pienehkö yhdistys. Meitä jäseniä on tällä hetkellä noin 60, mutta voidaan sanoa, että ehkä maasta se pienikin ponnistaa. Ja meillä on ollut kuitenkin hyvä kasvu tässä viime vuosien aikaan. Käyrä näyttää suoraan ylöspäin, että toivotaan, että saamme lisää jäseniä. Jäseniksimme voivat liittyä kaikki korkeakoulutetut, eli jotka on suorittaneet tutkinnon jossakin yliopistossa, korkeakoulussa tai myöskin ammattikorkeakoulussa. Ja sitten myöskin opiskelijat. Opiskelijoita meillä on ollut tässä pari opiskelijaa, nyt vasta pari vuotta on otettu heitä mukaan ja toivotaan, että saamme vielä tässä vähitellen myöskin sitä, että saataisiin tämmöistä nuorekkuutta myöskin meidän yhdistykseen. Meillä on tämmöinen slogan kuin viihdy, verkostoidu, vaikuta. Ja toiminnassamme me pyrimme todella tätä toteuttamaan. Meillä on erilaisia teemailtoja, jotka on sitten yleensä tämmöisiä aika asiapitoisia, eli jotenkin meidän jäsenten toivomuksesta ja myöskin mitkä nyt asiat kiinnostaa meidän jäseniä ja sellaisia yritetään pitää. Tai pidetään, ei pelkästään yritetä. Ja sitten käymme teattereissa, konserteissa, taidenäyttelyissä, että on tämmöistä kulttuuriohjelmaa. Ja lisäksi, älä kuuntelemaan, että toi kaikuu, mutta haittaako se jotenkin? No, onko sulla ääni? Ei. Se voi johtua tuosta mun koneesta, kun siinä täytyy kuulemma pitää toi ääni päällä. Okei. No sitten meillä on tämmöinen Tehdään yhdessä hanke, mutta Tiina aikoo myöhemmin siitä kertoa jonkun verran. Se on maahanmuuttajien kotouttamiseen liittyvä hanke ja meidän nettisivuilta voitte myöskin tutustua siihen lisää. Kuulumme Suomen akateemisiin naisiin, jossa on kaiken kaikkiaan 17 paikallisyhdistystä meidän lisäksemme. Ja pääkaupunkiseudulla on Helsingin akateemiset naiset, Espoon Kauniaisten akateemiset naiset ja sitten on ruotsinkielinen yhdistys Helsingfors. Ja tässä Sanlin Suomen akateemisten naisten puitteissa on tämmöinen Auroras-hanke, joka on tarkoitettu korkeakoulutetuille maahanmuuttajille. Siinä pyritään auttamaan heitä nimenomaan työnsaannissa ja myöskin vielä suomen kielen taidon laajentamisessa. Ja sitten on Luetaan yhdessä hanke, tai oikeastaan nämä nykyisin toimintaa, näitä ei taida enää mennä hankkeen nimellä, koska nämä ei ole vakiintunutta toimintaa. Luetaan yhdessä on aikoinaan saanut alkunsa Länsi-Vantaalta, Myyrmäestä ja meidän yhdistyksemme aktiivien nimissä täällä on paikalla Marja Toivanen, joka on aloittanut tämän hankkeen ja nykyisin Luetaan yhdessä on levinnyt koko maahan. Et sitä on hyvin monessa paikassa ja kaikki eivät enää ole akateemisten naisten jäseniä, että siinä on myöskin opettajina muita, jotka ovat kiinnostuneita tällaisesta toiminnasta. Ja täällä Vantaalla on sekä lännessä että idässä näitä ryhmiä. Me ollaan oltu jonkun verran messuilla esittelemässä meidän toimintaa, niin aina nämä Luetaan yhdessä, nämä on todella kiinnostanut siellä kävijöitä ja uskon, että sitä kauttakin on tullut vielä lisää porukkaa niihin ryhmiin. Sitten teemat, mitä me ja kaikki muut yhdistykset ja ESA-Enel ajavat, niin ne liittyy aika läheisesti tähän tasa-arvoon, eli tasa-arvoon työelämässä ja yhteiskunnassa yleensäkin. Ja sitten myöskin naisten koulutus ja uralla edistäminen. Ja sitten on tullut nyt uutena, tai voisi sanoa pikemminkin vanhana uudelleen otettu rauhan edistäminen, mikä nyt on tällä hetkellä erittäin tärkeää.
Ja nyt mä voisin mennä tästä oikeastaan eteenpäin tuonne. Me tehdään yhteistyötä paljon noiden naisjärjestöjen kanssa. No niin, nyt se ei muutakaan. Sitten katsoo, mikä sitten on nyt se. Mä en saakaan tästä. Voimme shiftaa 5. Katsotaan. Joo. Jokaisessa tilaisuudessa tarvitaan ainakin 2 teknistä ongelmaa. Se on ihan varma juttu, vaikka meillä on niin hienon härmäkkeet. Niin aina. Tämä on niin kuin vakijuttu. En osaa enää käyttää, kun mulla on itsellä me. No niin, joo. Niin oli. Joo. Sovitaan, että lopputilaisuus menee ihan kaikki menee hienosti tämän jälkeen, joo. En osaa enää käyttää Microsoftin tietokonetta, kun itse käyttää Macia, ja tuohon laitettiin. Se toinen dia, jossa saat sen siitä. Slaidi. Kiitoksia, joo. Eli näistä naisjärjestöt ovat tehneet tämmöiset hallitusohjelmatavoitteet. Ja tässä nyt ihan lyhyesti siitä vielä, että mitä niissä painotetaan. Eli tasa-arvoista päätöksentekoa ja julkista hallintoa. Sitten on tasa-arvoista koulutusta, eli segregaation purkua. Ja naisiin kohdistuvan väkivallan ehkäisemistä. Tähän kohtaan mä pikkusen puutun, koska meillä on taas yhdistyksessä ollut tämmöinen kansainvälinen hanke tähän naisten väkivallan ehkäisemiseen. Täällä sattuu paikalla olemaan hankkeen vetäjä, meidän entinen puheenjohtaja Raija Sollamo, professori Raija Sollamo, joka on vetänyt tätä hanketta. Se on ollut erittäin hyvä juttu. Ja sitten palkkaerojen kaventamista työelämässä, tasa-arvoisia liikuntakulttuuria, vapaa-ajan palveluita, toimivaa julkista liikennettä, turvallista julkista tilaa sekä sukupuolten tasa-arvon huomioimista sote- ja maakuntauudistuksissa. Mä en nyt lähde näitä kummemmin tässä läpikäymään, vaan jos teitä kiinnostaa ja toivottavasti kiinnostaa, niin nämä löytyy tuolta naisjärjestöjen sivuilta, vaikuttaminen, hallitusohjelman tavoitteet. Ja kun te sitten, tai sanotaan jos ja kun te sitten olette kansanedustajia, niin me tietysti toivomme, että nämä on sellaisia asioita, mitä te pidätte siinä taustalla mielessänne. Ajatteleiden naisten asiaa myöskin, vaikkakin nyt on paljon kaikkea tärkeää siellä menossa muuta. Mutta ehkä vielä tuohon Zoomiin liittyen pitäisi varmaan muistuttaa siitä, että Zoomissa mikit olisivat kiinni, jolle ei halua ottaa puheenvuoroa. Sitten kun ottaa puheenvuoron, niin avaa sen mikin. Siis puheenvuoroja voi ottaa sekä täällä että Zoomissa. Mutta sitten mä haluaisin esitellä meidän moderaattorimme. Meillä on todella ollut suuri ilo ja kunnia saada moderaattoriksi kaikille varmasti jo Ylestä tuttu erikoistoimittaja, lääketieteen kunniatohtori Tiina Merikanto. Ja sinulle tervetuloa erityisesti ja kaikillekin vielä tässä loppuunkin. Niin suurimmitta huvitta mä annan Tiinalle puheenvuoron. Ole. Mainiota. Kiitoksia paljon ja lämpimästi tervetuloa kaikki te arvoisat kansanedustajien ehdokkaat mun puolesta ja yleisön puolesta. Ja terveisiä vaan sinne verkkoon vielä, että niin kuin Helena tuossa sanoi, niin on tarkoitus, että sieltäkin voi kysyä. Me ollaan ajateltu niin, että kun olen tietysti teemoittanut tätä meidän keskustelua, niin sitten jos sieltä tulee sopiva kysymys, niin sitten poikkasen ja annetaan yleisön kysyä. Kaikki vuorovaikutteisuus on minusta aina ihanaa, niin että kaikki saisi puhua. Lähdetään liikkeelle. Tämän jälkeen tullaan näihin tasa-arvokysymyksiin, koska kun mäkin luin näitä tavoitteita, niin se kyllä sieltä näkyy, että tämä on yksi keskeinen teema. Mutta mä ajattelin, että me aloitamme sillä lailla, että kertokaa lyhyesti, please, ei koko CVtä kuitenkaan. Sitten me ei päästä, kun kaikki olette hyvin ansioituneita, mitä mä oikeasti uskon, niin me päästäisiin tänään vähän muuhunkin asiaan. Kertokaa lyhyesti, kuka olet,
Ja sitten miksi juuri sinut pitäisi valita eduskuntaan? Mikä on se yksi keskeinen syy, koska te olette varmaan vaalijulisteita tehdessänne, niin olette kuitenkin miettineet, kun olen tuolla kadulla nyt kulkeneet, niin siellä ollaan asiallisia, mitä sitä kaikkea nyt ollakaan. Niin kertokaa myöskin se, eli kuka olet ja miksi juuri sinut pitäisi valita. Ja mä koitan sitten katsoa teidän nimiä, ja sitten kun tämä paneeli on loppu, niin sitten mä suurin piirtein osaankin, ei ole niin, että mä sotken niitä nyt tässä, sitten kun sallikaa se anteeksi. Toinen hyvä mahdollisuus on, että mä kompastun tähän letuun, joka on takana, mutta kokemukseni monista oman kerran eläissäni tehnyt sen, niin sitten se oli yleisöllä oli ihan hirveän hauskaa, kun juontaja komppuroi, että se vaan sitten keventää tunnelmaa, jos tällaista tapahtuu. Kuka haluaa aloittaa vai mennäänkö ensimmäinen kierros niin rivijärjestyksestä? Ja hei, niin se yksi vielä. Mä pyysin teiltä kaikilta luvan, että teitä saa sinutella, koska se on tärkeä asia, että siellä yleisössä tai siellä verkossa ei sitä ajatella, että nyt se hittoneukko meni ja rupesi heti sinuttelemaan kaikki. Eli luvaton, ole hyvä. Pirjo, aloita. Kiitos. Kiitoksia Tiina. Ja minä olen Pirjo Luokkala. Lyhyesti piti vastata. Joo. Ja vähän enemmän saa hyvä. No niin, eli mä vastaan siihen toisenkin kysymykseen heti ja sitten vasta kerron itsestäni. Eli miksi minut pitäisi valita eduskuntaan? Sen vuoksi mä olen sellainen ihminen, joka tarttuu asioihin ja tekee. Ja se on mulle kunnia-asia. Mä en voi luvata semmoista, mitä mä en pysty tekemään. Ja se varmaan kertoo siitä, että on politiikkaan aika nopeassa tahdissa täällä Vantaalla on vähän aikaa asunut, on jo valtuustossa, hallituksessa, aluevaltuustossa, aluehallituksessa, kuntaliiton valtuuskunnassa, ryhmäni puheenjohtaja, ollut jo kerennyt olla koko kunnallisjärjestön puheenjohtaja ja niin edelleen. Se kertoo siitä, että se on totta. Tuo tyttö on tehohoitaja, olen 21 vuotta ollut teholla virassa, josta ajasta en ole ihan koko aikaa ollut, olen välillä opiskellut lääkiksessä ja valmistunut terveydenhuollon maisteriksi, terveydenhuollon opettajaksi, rehtoriksi ja aloittanut väitöskirjan. Tekemisen yksi väitöskirja-artikkeli oli valmiina. Ja sitten siinä vähän lyhyemmässä versiossa, että niin kuin sanottu, ei tarvitse koko CV:tä. Joo, en kerro koko versiota, mutta kerron, että minun CV on semmoinen, että joka sitä katsoo, niin se hengästyy ja sitten kun tietää vielä, mitä mä muuta olen tehnyt. Ja täällä, jotka tietää sen, niin ne nyökkäilee, että niin se on. Mutta se, että miksi tässä nyt olen, niin sen vuoksi, että mulle on se maailman parantaminen, niin se on niin semmoinen ihana asia, mistä mä saan kiksit ja innostuksen. Ja tämä on yksi tapa. Kiitos. Maailman parannusta, ole hyvä. Kiitoksia. Mun nimi on Maarit Raja-aho ja kokoomus on puolueeni. Ja mä voisin nyt ensin kertoa siitä, että minkä takia mä olen hyvä kansanedustaja, että mulla nyt on semmoinen slogan, on se slogan, että asiantuntijuuden kautta päätöksentekoon. Eli mulla lähti se innostus lähteä politiikkaan ihan puhtaasti asiantuntijuudesta. En sillä tavalla aluksi niin politiikkaa ajatellut, mutta olin palvelutalossa, vanhusten palvelutalossa esihenkilö ja sitten tuli sosiaali- ja terveyslautakunnan päätöksiä sinne ja sitten ajattelin, että hei, minähän haluan lautakuntaan ja sitten ajattelin, että lähden vaaleihin. Ja nyt sitten olen edennyt sitä kautta, sitten on aluehallituksen puheenjohtaja. Ja sitten mun koulutustaustaa, niin mä olen terveydenhoitaja ja sairaanhoitaja, mun ammattikorkeakoulututkinto ihan ensimmäinen. Ja sitten mä olin työterveyshoitajana töissä, myynnissä ja markkinoinnissa, olin lääketeollisuudessa 12 vuotta. Sitten tosiaan palvelutalossa kotihoidossa esimiehenä ja lähihoitajakoulutuksessa on nyt opettajana. On virkatyö, josta nyt virkavapaalla olen, kun tuo aluehallituksen puheenjohtajan tehtävä on niin työllistävä ja näin poispäin. Hienoa. Kiitoksia. Ja sitten sun Lovis. Joo, pitäkää vaan niin. Tää vähän paukkuutta. Onko tämä nyt päällä? Joo. Moi kaikille, mä oon Lovisa Kartakalle ja mukava olla täällä teidän kanssa tänään. Minä olen varmaan nyt se ainut, tai meitä on muutama, jotka ei ole terveyden alalla töissä. Mä oon luokanopettaja omalta taustaltani ja mä kerron lyhyesti, miksi mä lähdin politiikkaan. Mä oon luokanopettaja Länsimäessä ja se on semmoista aluetta, missä meillä on ylisukupolvisia ongelmia. Meillä on ne haasteet, jotka Suomi tulee kohtaamaan. Ja mä tavallaan sen nuorten
ja perheiden tukeminen, koulutuksen merkitys ja se vähäosaisuuden näköalattomuuden näkeminen oli se, mikä polkasi mut politiikkaan. Et heidän äänensä on saatava kuuluviin. Ne on asioita, joihin meillä on pakko puuttua. Meillä on pakko huolehtia heikoimmista ja tavallaan paneutua perheiden hyvinvointiin, koulutukseen, varhaiseen tukeen, jotta meidän nuoret voivat sitten ponnistaa koulutuksen kautta osaamiseen ja työllisyyteen ja sieltä meille tulee niin kuin eurot pyörittää tätä kaikkea. Mä oon myös itse nepsy-lapsen äiti ja se on myös semmoista osaamista, jota mä toisin kentälle, jota niin kuin moni ei tiedä, mitä se esimerkiksi hoitamattomana aiheuttaa riippuvuuksia ja valtavia niin kuin lieveilmiöitä. Mä olisin hyvä poliitikkona ja nimenomaan siellä eduskunnassa. Mä oon todella tarmokas. Mä osaan kuunnella moniäänisesti ja mä oon vastuuntuntoinen ja idearikas. Ja mua kiinnostaa koko Suomen kehittäminen. Kaupungistuminen on tärkeää, mutta meillä on koko Suomi, jossa on valtavan erilaisia alueita ja valtavan erilaisia ihmisryhmiä. Hienoa, kiitoksia. Ja sitten Annika. Joo, Annika Ingreus ja Liike Nyt. Mä aloitan sieltä päästä, mikä tekemässä isolle talolle olisin hyvä, on esitteessä lukea, eli mä olisin pätevä ja sopiva. Tämä on vähän vitsikin, mutta ei sit ole kuitenkaan. Eli mä oon valtiotieteen maisteri viestinnästä Helsingin yliopistosta ja hyvinkin niin kun seurannut asioita sieltä nuoruudesta saakka, sekä Suomen että niin kuin isommin asioita ja aina halunnut olla mukana kuulemassa, päättämässä ja kiinnostunut päätöksenteosta. Politiikkaan 4 vuotta sitten ensimmäisen kerran olin pyrkimässä. Liike Nyt ei ollut puolue silloin, eli keräsimme 100 kappaletta kannattajakortteja ja aika kovaa työtä silloin alkuun. Ja silloinkin lähdin kyllä sitten ihan niin kuin tyhjän päältä siinä mielessä, että olin terveydenhoitajana sillä hetkellä. Eli mä oon aikuisiellä sitten lapset yksinhuoltajana hoidettua, niin lähdin sitten opiskelemaan vielä uudestaan. Eli mä oon myös akateemisen työttömyyden siinä välillä. Eli en saanut sitten enää, niin kuin, en päässyt enää omiin hommiin siinä vaiheessa, kun olin hoitanut lapsia kotona. Niin sitten lähdin opiskelemaan uudelleen ja ammattikorkeakouluun ja terveydenhoitajaksi ja sairaanhoitajaksi. Ja pitkä neuvolatyökokemus on tällä hetkellä kyllä terveysasemalla ja terveysasiat on lähellä sydäntä ja lapset myös ja nuoret. Kiitos. Ja sitten Frida. Hei, kiva olla täällä. Mun nimi on Frida Forsblom-Brittinen ja mä oon siis täysin ruotsinkielinen, mutta mä puhun nytkin suomea, jos mä sanon jotain hassusti, te tiedätte miksi. Mä oon Pohjanmaalta kotoisin, mutta mä oon opiskellut Helsingissä. Mä oon valtiotieteen maisteri, sosiaalityöntekijä. Ja lisäksi mä oon sen jälkeen opiskellut erityissosiaalityöntekijäksi. Lasten, nuorten ja perhesosiaalityön erikoissosiaalityöntekijä. Ja mä asun Länsi-Vantaalla. Mulla on 1 lapsi ja 1 mies ja 1 koira siellä. Mä oon ollut nyt muutamia vuotta toiminut koulukuraattorina tässä Vantaalla ruotsinkielisessä koulussa. Yes. Mutta mä sanoisin, että mä olisin hyvä kansanedustaja. Just, että mä oon mukana ja mä oon sosiaalityöntekijä. Mä oon just tää politiikka on ollut semmoinen juttu, mikä on seurannut mua koko niin kuin aikuiselämäni ja mä oon ollut nuorisopolitiikassa mukana ja mä oon tosi kiinnostunut tähän ja tosi kiinnostunut koko meidän maamme. Joo, kiitoksia. Ja sitten Säde. Mä oon Säde Tahvanainen. Miten mä lähtisin short storyin? Mä sanoisin näin, että mä oon käynyt Latvassa, tullut tyveen ja nyt pyritään sinne Latvaan kertomaan viestiä täältä ruohonjuuritasolta. Mä oon tehnyt opetusasioiden parissa oikeastaan koko poliittisen ja työurani. Ja lähtenyt aikanaan erityisopettajaksi opiskelemaan, mutta tehnyt sitä vasta viime vuosina sitten tosissani. Sitä ennen olin vaikuttajana eduskunnassa 1995-2007. Ja miksi olisin hyvä kansanedustaja? Olin nostamassa Suomea lamasta. Me tehtiin kovia taloudellisia päätöksiä
Ja nyt viime vuosina olen ollut nostamassa Vantaan taloutta täällä sitten sellaisen tilanteeseen, että meidän talous on menestyy ja meidän velkataso on laskenut huomattavasti. Ja nyt olisin kokenut viestin ja myöskin sinne. Toinen syy, miksi olisin hyvä. Tiina Merikanto on pitkän linjan toimittaja, joka seuraa ilmiöitä pitkällä linjalla. Mä olen politiikassa vastaava pitkän matkan juoksija. Mä arvostan sitä asioihin paneutumista ja politiikassa täytyy seurata asioita ja vaikuttaa asioihin pitkäjänteisesti. Olen sellainen tyyppi. Kiitoksia. Ja sitten Olga. Ja mä oon Olga Gelbert ja kiva olla tänään teidän kanssa täällä keskustelemassa. Lähden titteleistä. Luonnontieteiden kandidaatti kemia pääaineena, lääketieteen lisensiaatti ja yleislääketieteen erikoislääkäri. Ja mä oon tehnyt terveyskeskuslääkärin työtä ja siellä törmännyt siihen, kuinka lääkärin vastaanotolla ei pysty ratkomaan ihmisten ongelmia ja se on tuonut mut politiikkaan mukaan halunnani vaikuttaa terveyden ja sairauksien juurisyyhyn ja syihin ja hyvinvoinnin edistämiseen. Minkä takia minä juuri olisin hyvä kansanedustaja, niin mulle kerrotaan, että mä olen hyvä kuuntelija ja se on musta tosi tärkeää kansanedustajalla, että imee sitä tietoa ympäristöstään. Ja samalla lailla mä imen tietoa myös kirjallisuudesta, eli olen asioihin perehtyvä ja haluan tehdä semmoista politiikkaa, joka perustuu tutkittuun tietoon. Niin näillä perusteilla olisin hyvä kansanedustaja. Kiitos. Kiitos. Ja sitten Elina. Joo, mä oon Elina Nykyri. Mukavaa olla teidän kanssa täällä. Ja mä oon tilastotieteilijä, filosofian maisteri Kaivokselasta. Ja miksi olisin hyvä kansanedustaja? No, mä oon semmoinen tarmokas ja osaan ottaa asioista selvää. Että koska on tilastotieteilijä, se on semmoinen menetelmätiedon tiede, niin osaa tieteellisiä artikkeleita, taulukkoja, näitä väestötietoja ynnä muuta tällaista tietoon perustavia päätöksiä tehdä sitten. Ja en anna helposti periksi itse, kun on harvinaisia sairauksia ja tämä liikuntavamma, niin osaa niin ottaa haasteita vastaan eikä anna periksi. Ja kyllä sinne eduskuntaan tarvittaisiin tämmöistä tietoa, osaamista, kokemusta haavoittuvassa asemassa olevien ihmisten tilanteesta. Että mä oon ollut potilasjärjestössä ihan 15-vuotiaasta nuoresta asti parikymppisestä, niin on semmoista laajempaa tietämystä näistä aihepiireistä, mitä sinne kyllä kans kaivattaisiin. Hienoa, kiitoksia. No, se ainakin tuli hienosti selväksi, että päteviä naisia on tarjolla tässä tänä iltana eduskuntaan. Mennään sitten siihen, niin kuin Helena tuossa alussa sanoi, niistä tavoitteista, mitä tälläkin yhdistyksellä on ja laajemminkin, niin puhutaan siitä palkkatasa-arvosta. 84 senttiä. Muistan, että joku meidän ministereistä joskus laski, en nyt tarkistanut sitä, mutta taitaisi, jos me päästäisiin siihen 1 euroon, niin en tiedä monta 10 vuotta pitäisi odottaa, että se olisi, taidettaisiin me ainakin olla kaikki kuolleita tässä jo, että mitä sille nyt sitten pitäisi tehdä? Kuka saa aloittaa? Et saa nyt, kun nyt nämä ehdokkaat vastaavat ensin, mutta voit saada kysymyksen sitten, kun ole hyvä, Säne aloittaa ja sitten Olga. Mä voisin sanoa, minkälaisen kiukun sain viime syksynä, kun tätä kunta-alan palkkaratkaisua tehtiin. Ja tämä oli kerrankin tietysti sitten niin päin, että kunta-ala ja naisalat siinä suhteessa olisivat saamassa enemmän. Ja meidän teollisuusliitot nostivat heti kulmia ja sanoivat, että eihän tämä näin voi olla. Piti minunkin sinne Facebookiin laittaa oma mielipide. Kerrankin tämä menee näin päin, että tässä nyt tarvitaan sitä solidaarisuutta. Eli kyllä me tarvitaan joitakin kertoja varmasti tämän tyyppisiä korjausliikkeitä, jossa siis nämä alat, joissa on akateemisesti koulutettuja ihmisiä, toki muitakin palkansaajia, jotka on palkkatasossaan jääneet jälkeen ja on paljon naisia niillä aloilla, niin tarvitaan semmoisia eriä. Ja miesalojen pakko silloin sietää sitä myöskin sitä korotuspainetta, mutta tämä voi jäädä ainutkertaiseksi. Voi olla, että muistetaan seuraavan kerran vähän liiankin hyvin tuolla teollisuudessa tämä tilanne. Tänään taidettiin juuri päästä itse asiassa sopimukseen siitä isosta kuvasta. Sitten Olga ja sitten Lovisa ja sitten Virja.
No, Ja Elina. näen tämän sillä lailla laajempana asiana, että ei pelkästään se, että naisten pitäisi saada parempaa palkkaa, mutta, ja se, että palkkatiedot olisi avoimesti nähtävillä, mutta kun meillä on tosi sukupuolittunut työelämä, niin mä lähtisin sitä sieltä koulutuksen kautta taklaamaan, että me saataisiin ihmisiä hakeutumaan alalle, joka heitä kiinnostaa sukupuolesta riippumatta, ja sillä lailla sitten väistämättä myös se palkkatasa-arvo edistyisi, kun tehtäisiin samoja töitä. Sitten mä myös ajattelen sitä, kun meillä edelleen naiset käyttää perhevapaista valtaosan, niin sehän on sitten semmoinen, mikä myös vaikuttaa siihen urakehitykseen, että meidän pitäisi saada naisia töihin, jolloin myös se palkkakehitys menisi suotuisammin, että laaja kysymys on. Todellakin. Sitten mä lupasin Lovisalle ja sitten Pirjolle ja sitten Elinalle ja sitten, mennään sitten, kyllä mä suurin piirtein muistan. Kiitos. Ole hyvä. No, Olkan ajatuksia niin kuin täydentää, meillä on hyvin samankaltainen ajatus, niin mun mielestä se lähtee juuri sieltä koulutuksesta, että jostain syystä naiset päätyvät miehiä useammin matala- tai heikommin palkattuihin ammatteihin ja osa-aikatöihin. Eli naisten osuus määräaikaisista niin kuin palkansaajien tutkimuslaitoksen mukaan on 60% ja sitten osa-aikaisista työntekijöistä naisten osuus on jopa 70%. Ja tavallaan juuri semmoinen, että me ohjataan esimerkiksi tyttöjä vahvasti matemaattis-luonnontieteellisten aineiden pariin ja luodaan semmoista niin kuin tunnista omat lahjakkuutesi ajattelua ja sitä tavallaan, että ei niin kuin tehdä heille aitoja. Ja mun mielestä siinä on paljon, mitä me pystytään tekemään. Se palkkaero kertoo koulutus- ja toimialavalinnoista ja sitten tietenkin myös eri työnantajien palkanmaksukyvystä. Ja tämä on niin kuin iso kuva, joka muuttuu toivottavasti hiljalleen määrätietoisella työllä. Mä kysyn tuohon, niin kuin te hienosti otitte sen esiin, mutta tämä oli minusta hätkähdyttävää. Siis sosiaalipolitiikan professori Anne Kouvonen sanoi just vähän aikaa sitten haastattelussa, että koko meidän sote lepää naisten harteilla. Suomessa hammashoitajista 99% on naisia, sairaanhoitajista ja lähihoitajista noin 90%, viitaten myöskin nyt jo tähän, mitä sanoit. Mutta sitten Pirjo, ole hyvä. Joo, kiitoksia Tiina. Ihan kivoja puheenvuoroja ja mä täydentäisin myös samalla tavalla. Mä lähtisin ihan sieltä perheestä ja kodista liikkeelle ja siinä mielessä sanoisin, että me naiset olemme hyvin keskeisessä asemassa tämän ongelman ratkaisussa. Ja lähtisin ihan äitinäkin siitä, että kyllä niin kuin meillä vanhemmilla on vastuu kasvattaa lapset tasa-arvoiseen maailmaan. Ja itse sanoin, että mulla on itsellä 5 tyttöä, niin ei meillä kyllä tytöt ole miettinyt sitä, että onko se naisten vai miesten ala, vaan sinne on lähdetty opiskelemaan ja aika kunnianhimoisiin ammatteihinkin, että kyllä se sieltä kodista lähtee. Ja sitten se siirtyy sinne kouluun, kun lapsi on sen ikäinen, niin siellä koulussa sitten täytyy niin kuin opettajien ymmärtää se, että niitä vaihtoehtoja, että se ei ole, että kun sä oot tyttö, niin sä teet näin, ja sä oot poika, niin sä teet näin. Ja tässä tulikin jo puheenvuorossa tämä esille. Mutta sitten mä sanon tämmöisen vähän huumorillakin, ihminen on käynyt kuussa, jos se totta on. Niin miten tätä tasa-arvoasiaa ei saa ratkaistua? Se on käsittämätön. Ja mä vastaan itse siihen. Eduskuntaan pitää saada enemmän naisia. Katsotaan, sitä mahtaisiko ratkaistua sillä. Mä oon vähän skeptinen, mutta ja kai siellä kuussa nyt sentään on käyty kaikesta huolimatta. Eikö me nyt uskota siihen? Ole hyvä, Hevi. Joo, täällä on tullut hyviä vastauksia. Kyllä sitä tasa-arvoeriä tarvittaisiin sinne naisvaltaisille aloille. Ja nehän on julkisen alan töitä, just sote-ala ja varhaiskasvatusala, millä naiset paljon on. Että se on myös arvostusasia, että miksi miesvaltaisilla aloilla maksetaan parempaa palkkaa kuin naisvaltaisilla. Ja sitten myös lähtisin, tämä koulutus on tärkeä, niin myös sekin, että miehet ja pojatkin lähtee kouluttamaan myös naisvaltaisille aloille. Ehkä se nostaisi naisvaltaisten alojen arvostusta. Ja kaiken kaikkiaan tämmöinen yhteiskunnan tasa-arvoisuuden parantaminen, kehittäminen, niin se varmaan ehkä parantaisi tätä palkkausasiaakin. Iso kysymys on.
Ja tuntuu todella, että yksi näistä iäisyyskysymys. Sitten Maarit, ja sitten sanokaa, että jos haluaa joku tähän. Mä lisään tähän jatkokysymyksen siihen, tähän äskeiseen teemaan, mutta ole hyvä. Kiitoksia. Joo, mulla ajatukset hyvin paljon oli tuossa samassa, mitä Pirjokin tuossa mainitsi, että kyllä se, että niin perheestä lähtee varmasti se kannustus ja se, että koko maailma on avoin, että ettei niin aseteta raja-aitoja. Ja yksi, mikä tuli mieleen, mulla itsellä on ollut tosiaan siellä lääketeollisuudessa, bisneksessä töissä, ja siellä mentiin ne palkat, oli sitä, että pyydettiin palkkaa ja sitten taas headhuntattiin seuraavaan. Ja tavallaan se, että sitten itse olin semmoinen, että aina kehtasin pyytää sitten, niin kuin, että voitko kehdata pyytää niin kuin näin paljon palkkaa. Ja sitten oikeasti, sitten, jos ne halusi töihin, ne maksoi sen. Ja tämä on tietysti niin kuin alla riippuvaista, mutta sekin, että tietenkin, että millä tavalla niin kuin tulee sitä tietoutta niin kuin tästä, että kuinka toimia, että on niin kuin se perhetausta tai sieltä voi tulla ideaa tai sitten on ystäviä, jotka kannustaa ja he kertoo siitä alasta, mutta kyllä niin kuin on tämä tosi huolestuttavaa, että niin kuin tämä palkkaerot on niin kuin olemassa, että eihän se näin saisi niin kuin olla, että se on tosi paha juttu, mutta sitten kun miettii terveysalaa, niin siellä lääkäreissäkin kyllä toisaalta on taas hyvin paljon niin kuin naisia. Nyt en tarkkaan tiedä lukemia, mutta aika naisvoittoista ainakin eläinlääkärit. Mulla on muutamia ystäviä, niin siinä on pääsääntöisesti naisia. Että sinänsä taas niin kuin se on lohduttavaa, että myöskin terveysalan ne niin kuin korkeammin koulutetut sitten, että on naiset siellä edenneet. Mutta niin, tämä on oikeastaan mun pointti niin kuin lähinnä, että, että täytyy naisten olla vähän niin kuin vaatia ja olla, että hei, minä pystyn ja näin, ja lähteä niin sitten myöskin uskaltaa vaatia. Jos muistan oikein, niin mulla ainakin varmaan uusista lääkäriopiskelijoista puolet on jo naisia. Joo, täällä nyt no se on 60, loistavaa, että tämmöinen prosentti mullakin oli päässä. Mä nyt jatkan tätä, mitä te monet jo otitte esiin, ja itse asiassa jotkut jo vastasikin siihen, että juuri tämä kysymys, saat, ei huolta, lisään vain vettä myllyyn vähän, että kun tässä on nyt useimmat puuttuneet tähän naisten töitä, miesten töitä, niin vastatkaa vielä tähän ykköseen, mutta niin kuin tässä nyt on vastauksissa käynyt selkeästi ilmi, niin tämä on myöskin kysymys siitä, että joskus olen miettinyt, että jos ne sairaanhoitajat olisivat kaikki miehiä, niin tai se prosentti kasvaisi merkittävästi tai taisi ne palkatkin nousta. En tiedä, onko se totta, mutta että joskus kieltämättä, niin kuin te sanoitte. Niin te vastasitte jo ikään kuin siihen, että kodin kautta, että sillä on merkitystä. Mitäs muut sanoisitte tähän, että Friida vaikka, että sekä tuohon ykköseen että kakkoseen, naisten työt, miesten työt, mitä pitää tehdä? No jaa, nyt. Joo, siis mä ajattelin täällä, tai keskustelemme tosi paljon just sote-alasta, ja mä haluan mainita täällä just varhaiskasvatuksen opettajat, koska ne ovat aika paljon naisia, ja ne ovat niin akateemiset, niin heillä on ihan akateemiset koulutukset. Ja minusta se on tosi mielenkiintoista, että he ovat, me emme keskustellaan heidän palkkaa melkein ollenkaan. Ja mä haluan just kompata Elina tässä, että kyllä se on arvokysymys ja se pitäisi tulla kyllä meiltä. Me istumme täällä. Mä luulen, että me olemme tässä aika vahvoja ja naisia. Kyllä pitäisi muuttaa tämä. Joo, Annika ja sitten Lovis. Joo, mä pikkasen tuossa Minä vaan lähellä. Joo. Vähän surullisenakin siinä mielessä, että pitäisi olla enemmän naisia eduskunnassa. Siellä on nyt todella paljon ollut naisia, eli nyt tässä ei tapahtunut mitään päinvastoin, on tullut niin kuin pakkolakia ja muuta ikävää asiaa tässä niin kuin sotea vastaan, että en nyt sanoisi tähän määräänkään enää yhtään mitään, ja plus olen kohta niin valmis niin kuin pitämään poikaipuolta siinä, että saataisiin lukioonkin poikia ja muuta kaikkea, että mä olen myös huolestunut siitä tasa-arvosta jo toisinpäinkin. Että sitten tulee myös se, niin se aiheuttaa myös se vastareaktion, jos naiset niin kuin, pitää naiseutta jonain niin semmoisena suurempana asiana. Mutta tämä totta kai, että niin kuin samoista töistä pitää olla sama liksa, se on ihan selvä. Ja sitten on hyvin erikoista se, että ihmisen niin kuin hengen varjelemista, mitä sairaanhoitajatkin tekee työssään, niin arvostetaan vähemmän kuin mersun korjaamista. Tiedetään ihan siis faktisesti, että se on niin kuin 4500 on teholla niin kuin auton korjaajan liksa. Ja semmoista ei meillä kyllä saada hoitajat.
kyllä tässä kuitenkin niin kuin varoitaan nyt kaunis ajatus, mutta mä ajattelen, että ainakin voi kunnioittaa niitä entisiä sukupolvia, että oltaisiko me tässäkään, jos ne ei olisi niin kuin taistelleet oikeasti tämän eteen. Ja sitten muistetaan, että Suomi on kuitenkin maa, jossa naiset sai äänioikeuden 1906, jos mä nyt oikein muistan, että vai ole suinkaan huono ja se riippuu nimeltä. Joo. Otetaan vielä Lovisa ja sitten katsotaan, että mennäänkö seuraavan teemaan. Ole hyvä. Kiitos. No mun mielestä tärkeää vähän kompaten teidän ajatuksia. Siellä on niin kuin mahdollisuuksien tasa-arvo, eli niin kuin tavallaan sukupuoleen katsomatta mietitään niitä yksilön vahvuuksia. Ja kyllä mä mietin, kun puhutaan nyt tänään erityisesti niin kuin tytöistä ja meidän naisten palkkatasa-arvosta, niin semmoisen hiljaisen ja kiltin tytön roolin rikkominen esimerkiksi siellä luokassa, niin se on mun mielestä tosi tärkeää, että mitä on kiitettävä. Kiitettävä ei ole se, että sä hiljaa teet puurot, vaan että sä osaat haastaa ja pitää puolesi ja argumentoida ja tulla näkyväksi. Ja tämä on mun mielestä sitä, mitä ehkä pedagogisella kentällä nyt tehdään. Ja ihan varmasti se lähtee sieltä kodeista, se lähtee, mutta siinä mun mielestä tarvii semmoinen yhteiskunnallinen rintama. Mutta että toisaalta mä ajattelen, että polarisaatio, jos on me ja ne, niin on aina haitallista. Että jollain tavalla meidän pitäisi kuitenkin olla niin kuin yksilön, jokaista yksilöä tukemassa. Että kyllä mäkin olen 4 pojan äitinä hieman huolissani poikien niin kuin pärjäämisestä, että akateemisesti heillä menee tosi heikosti tällä hetkellä. Mutta se, että miten kun tytöt pärjää esimerkiksi peruskoulussa hyvin, he ahdistuu, heillä on valtavasti tämmöisiä haasteita, ja miten me saadaan heidät näkyväksi sillä tavoin, että he sitten saavat tätä Maaritin rohkeutta pyytää liksaa riittävästi ja arvostaa sitä itseään ja omaa osaamistaan ja kurkottaa kuuseen ja ei kapsahtaa katajaan, vaan pysyä siellä kuusessa. Haluatko tästä vielä sanoa jotain, Söne ja Olka? Joo. No, voisin vielä palata tähän resurssien jakoon yhteiskunnassa. Kyllähän nämä hyvin voimakkaasti juuri siihen liittyy, että millä tavalla me julkiselle sektorille suunnataan rahoitusta terveydenhuoltoon, koulutukseen ja sitä kautta se palkkaraha myöskin sille alalle tulee. Ja sitten toisaalta tietenkin tämä arvostuskysymys, jos tuottavuutta on vain aineellinen tuotanto, eli tehtaassa tuotetut tai sitten auton korjaaminen tai muu, niin tämä muu on vain kuluerä, että ajattelu vaikuttaa myöskin siihen. Kyllä niin kuin nämä isot yhteiskunnalliset päätökset myöskin lähitulevaisuudessa, miten painotetaan resursseja, niin nämä vaikuttaa eittämättä näihin palkkakysymyksiin. Tunteja istuttiin viime vaalikaudellakin tässä tuolla Sompiokoulun erityisopettajien ja muiden opettajien kanssa, että kyllä ne hyvin lähellä nekin ajat ovat. Ja sitten Olka. No, kiitos. Joo, mä vielä täydennän sitä kasvatuksesta, sukupuolisensitiivisestä kasvatuksesta, jossa lähdetään siitä lapsen omista kiinnostuksen kohteista riippumatta siitä, mitä meidän normit tällä hetkellä sanoo siitä, että onko ne tyttöjen vai poikien leikkejä. Ja toinen on roolimallit, mitä meidän pitää tuoda sitä työelämän moninaisuutta, erilaisia ihmisiä näkyväksi, jotta kerron esimerkiksi mun poikani päiväkotiryhmässä on tällä hetkellä 2 miespuolista hoitajaa, ja se välittyy heti meillä kotiin, että hän on niin kuin paljon jotenkin innostuneempi menemään sinne, kun hän saa sieltä niin kuin sitten sellaista kasvatusta niiltä miehiltä nimenomaan. Naisten lisäksi toki siellä on naispäiväkodin lastentarhanopettajia myös, mutta et se, että me nähdään, että voi olla erilaisissa ammateissa, niin auttaa ehkä lapsia sitten päätymään uusille aloille. Ja nyt ole hyvä kysymys. No, niin, tämä on vähän pitempi kyllä. Ei, älä nyt tee kysymys, nyt ei tule, nyt ei puhuta, pidä puhetta, vaan sinun täytyy kysyä. Mä oon tiukka ja tylsä, mutta ole hyvä. No niin, mutta olette kaikki väärässä. Tämä on niin kuin semmoinen valhe, joka tarpeeksi kauan toistetaan, niin se rupeaa käymään totuudessa. Tosiasiassa naiset saa samanarvoisesta työstä paremman korvauksen. Siis ensiksi pitää laskea tontipalkat, sitten on EU-parlamentin säännös. Ja niin ei lasketa, vaan kun katsotaan nyt se vuosiansi, niin miesten
vuosiansio on suurempi kuin naisten, mutta naisten tuntimäärä jää vähemmän. Se melkein jo tasoittaa. Sitten ottaa monta muuta seikkaa huomioon. Tilastotieteilijä varmaan mielellään luki, mitä Pauli Sumanen on tästä kirjoittaa, tutkimia kirjoja. Kannattaa lukea. Se on parin sivun juttu, siinä vastaa, että tilastotieteilijät jaksaa. Mutta myös tämä naistutkimuksen ja vertaileva oikeustieteen professori Evert Nousiainen on samaa mieltä. Hän on sitä mieltä, että pitää just laskea näin, kun Pauli Sumanen on laskenut. Naiset saa paremman korvauksen. Tämä on ihan vale, mitä puhutaan. Selvä. Haluaako joku kommentoida, että tämä on vale, mitä puhutaan? Haluatko joku sanoa? Pauli Sumanen, Evert Nousiainen, kannattaa lukea. Sovitaan näin, että luetaan, mutta teet se, mitä mun korvaan tuossa ottaa. Tämähän on siis tosi mielenkiintoinen kysymys, että onko se kysymys tunneista. Ja sitten sen jälkeen me ollaan aika isossa yhteiskuntapoliittisessa kysymyksessä, että kun lapsia hoidetaan ja vanhoja ihmisiä hoidetaan ja ties vaikka mitä hoidetaan, niin sitten meillä onkin jo pää räjähtää, jos aletaan miettiä sitä kokonaisuutta ja mikä on sitten oikeudenmukaista, minkälaista työstä pitäisi maksaa ja niin edespäin. Me mennään tästä eteenpäin, jotta että me emme juotu sentään tähän koko tunniksi tai puoleksi toista. Puhutaan yhden kysymyksen verran näistä maahanmuuttajanaisten kotoutumisesta. Valtavan iso kysymys. Koko kotoutuminen on ihan valtavan iso kysymys Suomessa kaiken kaikkiaan. Nyt kun meillä on ukrainalaisia, tänään taisi tulla uutinen, joka oli hieno. Siis sinällään, että oliko se niin, että 5% on täällä asuvista ukrainalaisista on päässyt työhön kiinni. Ja me kaikki tiedetään, että se on ihmisille aika merkityksellistä. Ja niin kuin tuossa Helena aika alussa mainitsi, niin Vantaan Akatemiset naiset tekee ihan merkittävää työtä tässä. Siis tehdään yhdessä hankkeessa. Sen tavoitteena on, että työttömät maahanmuuttajanaiset oppivat kieltä ja kotoutuvat ja toisaalta seniorit saavat apua kodin arkeen, win-win. Tehdään yhdessä, niin se on ensiaskel kohti työllistymistä. Miten maahanmuuttajanaisten kotoutumista te parantaisitte? Ja nyt Pirjo oli jo ennen kuin mä ehdin kysyä, niin ole hyvä. Joo, kiitos Tiina, mä oon tehohoitaja. Okei, se ulottuu siis tuohon asti, hyvä. Kyllä, kiitos. Tämä on tuttu aihe meidän perheessä, meillä on maahanmuuttajia. Siskoni mies on muun muassa maahanmuuttaja ja serkkuni on naimisissa maahanmuuttajan kanssa ja toinenkin serkku. Ja ottaisin tähän tämmöisen näkökulman, en alkaisi päivittelemään sitä, mikä meillä täällä tilanne on. Meillä ei ole kotoutuminen onnistunut sillä lailla, niin kuin olisi toivottu. Otan tuon Norjan esimerkin, kun meidän pitäisi tehdä niin. Mä olen sitä toitottanut kaikille ja se ei ole vielä ainakaan tuonne eduskuntaan asti mennyt. Että kun tänne tulee joku maahanmuuttaja tänne maahan, niin se otetaan ikään kuin haltuun tietyllä myönteisellä tavalla se ihminen. Hän pääsee koulutukseen ja kielikoulutukseen, ammatilliseen valmennukseen. Hänellä todennäköisesti on jo joku pohjakoulutus siellä taustalla. Ja siihen liittyy tietynlainen semmoinen porkkana, mutta se on tietyllä tavalla myös semmoinen potkiva. Eli kun hän oppii sen kielen niin, ja työllistyy, niin hänellä alkaa niitä etuisuuksia tulemaan. Eli hän saa sosiaaliturvaa ja niin edelleen, saa kansalaisuuden ja näin edelleen. Eli se on aika semmoinen rohkea esitys tässä tilanteessa, mutta mä ajattelen, että me saataisiin tämä meidän työvoimapula ainakin ratkaistua osittain tällä, että me koulutettaisiin nämä ihmiset. Saman tien aloitetaan se koulutus, kun he tulee tänne. Ne on yleensä, jotka tulee maahan, niin ne on hyväkuntoista porukkaa. Että tänne ei sellaiset rainaset jaksa tulla. Niin kyllä, mä itse kun mä olen opettaja myös, niin mä näen sen sillä, ja olen ollut siis tämmöisessä koulutuksessa kouluttamassakin maahanmuuttajia, niin he on hyvin motivoituneita monet kouluttautumaan myös. Ja haluavat oppia kielen, että meidän yhteiskunnassa pitäisi ymmärtää tämä asia paremmin. Niin tämä olisi niin kuin se mun ajatus. Kiitos. Kas nyt on vähiten Elina on tainnut saada vähiten tällä hetkellä, ole hyvä. Joo, kyllä mäkin uskon, että maahanmuuttajat on motivoituneita kouluttautumaan ja oppimaan kieltä ja menemään töihin. Että siitä ei ole kyse. Just se, että aloitettaisiin se kouluttautuminen heti alusta ja saisi tarpeeksi sitä kielenopetusta, että se saattaa jäädä kesken, että sitä saa niin lyhyen aikaa. Ja sitten jos ei löydä sitä työpaikkaa tai koulutuspaikkaa, niin ei välttämättä saa edes sitä kielenopetusta. Että siinä on semmoinenkin ongelma. Ja
Sitten paitsi maahanmuuttajien työllisyydestä, niin mä olen huolissani myös osatyökykyisten ja vammaisten työllisyydestä, että sehän on vammaisilla 15-20% riippuen vammasta. Eri vammaryhmillä on eri lailla, että näkövammaisilla on kai parasta se työllisyys ja kehitysvammaisilla heikointa. Kyllä tähän pitäisi niin kuin kaiken kaikkiaan kiinnittää huomiota. Ja mehän tarvitaan tuolla kouluissa ja päiväkodeissa ja sote-alalla maahanmuuttajia. Ei me ratkaista tätä meidän työvoimapulaa muuten. Eli sunkin viesti on se, että kenen se pitäisi tehdä. Kaikki me varmaan ollaan samaa mieltä, että joo, pitäisi kyllä, mutta mennään siitä nyt vaikka rivijärjestyksessä. Ole hyvä, olkaa aloita ja sitten tullaan tänne. No, mä oon tosiaan aika paljon hoitanut pakolaistaustaisia naisia vastaanotolla ja se on yksi syy, minkä takia mä lähdin Vantaan vihreisiin naisiin mukaan, tämä maahanmuuttajanaisten asema. Mutta mä ajattelen sillä lailla, että aika moni tulee Suomeen perheen yhdistämisen kautta, jolloin se kotoutuminen jää aika paljon sen Suomessa jo olevan perheen vastuulle, mutta meidän järjestelmän pitäisi muuttaa sillä lailla, että myös ne ihmiset, jotka tulee perheen yhdistämisen vuoksi tai työn vuoksi, niin se kotoutuminen niin kuin aktiivisesti otettaisiin heidät mukaan ja nimenomaan sillä lailla, että tie työelämään on Suomessa koulutuksen kautta, että vaikka olisi kotimaassa tai lähtömaassa jo jokin ammatti, niin työllistyminen on huomattavasti helpompaa, jos on opiskellut Suomessa tutkinnon ja sitä kouluttautumista pitäisi tukea. Ensimmäinen ongelma siinä on lastenhoito, että kun heillä on lapsia, niin suomen kielen kurssilla on vaikea osallistua ja se pitää ratkaista ensimmäisenä, mutta myös se, että kotoutuminen alkaa heti, kun tulee Suomeen. Joo, sitten Säde, mennään siitä. Järjestys, joo. Mä toivoisin, että kaikki nämä toimijat ja järjestöt ja muut, jotka on hankkineet kokemusta näistä, niin otettaisiin yhteiseen pöytään ja käytäisiin läpi, mikä on se toimivin malli. Mä oon itse tuon erityisopettajan työn lisäksi, mitä teen yläkoulussa, niin mä 1,5 vuotta tässä välissä tein yhden hankkeen aikuisten perustaitokoulutuksesta, opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittaman hankkeen, ja meillä oli 5 koulutusjaksoa viime vuonna, ja siellä oli myös maahanmuuttajanaisia mukana. Yksi havainto oli juuri tämä tällainen niin kuin poluttaminen, hyvin yksilöllistä, se tuen antaminen yksilöllistä. Siellä on niin erilaisia elämäntilanteita ihmisillä, ja oppimisvaikeuksia, pulmia, jotka ei ole siis selvinneet ja kieltä ei ole opittu myöskään sen vuoksi riittävän hyvin. Että nämä ihmiset jää sinne ikuiselle kiertoradalle, ellei niitä havainnoida näitä vaikeuksia ja ongelmia. Ja toinen tietysti on tämä kulttuurinen tekijä, että myöskin sitten voidaan tarjota sellaisia ryhmiä, johon miehet sallivat yleensä puolisoidensa menevän ja saavan koulutusta. Ja syksyllä meillä oli yksi suoraan maahanmuuttajille suunnattu kurssi, niin meidän digiopettaja aivan mahtavasti sen opetuksen lomassa olutti heidät. 3 heistä meni seureen sijaiseksi, että löysivät työpolua, eli käytännön ohjausta. Joo, Frida. Mä luulen vahvasti, että meidän pitäisi saada äidit mukana heti, kun ne tulevat. Ja koko siis perhe tulee sitten integroitu tosi enemmän helposti, jos toi äiti on ensiksi mukana. Ja mä kuulin semmoinen ihana, se oli yksi vararehtori tällä kaupungilla, joka sanoi, että jossain tällä kaupungilla maahanmuuttajien äidit myös saavat tulla koululle mukana lapseiden kanssa. Ja just, että meillä on nämä kouluisoisät ja isoäidit. Ja tällä on myös nämä maahanmuuttajaäidit, ja he saavat sitten lukea kirjoja ja semmoista. Ja se oli musta tosi ihana asia. Mä luulen, että he saavat sieltä sitten tämä sosiaalinen, he löytää koko perheen paikansa sieltä. Kyllä, ole hyvä. Anna. Joo, mulla on pitkä neuvolakokemus, mutta sanoisin kanssa, että on vaikea niputtaa ihan samaan niin laariin kaikkia näitä maahanmuuttajataustaisia ihmisiä. On hyvin erilaisia tapauksia. Tämä ukrainalaiset on varmaan hyvin erilainen myös, koska täältä tulee pääasiassa naisia ja myös koulutettuja. Et sitten taas neuvolassa törmäsin myös just näihin tämmöisiin niin ihan leireiltä tulleisiin ja ihan on täysin
luku- ja kirjoitustaidottomia ihmisiä myös siellä ja hyvinkin, niin kuin, hyvinkin avun niin kuin varassa ja ei edes osaa sitä pyytää ja kysyä. Et on hyvin eri tasosta tämä. Mutta tarvitaan ehdottomasti tosi paljon, tarvitaan maahanmuuttajia tulevaisuudessa tänne meille töihin. Se on ihan totta. Ja just tämä on mun mielestä tärkeää, että heti lähdetään niin sille polulle, että autetaan yhteiskuntaa sillä tavalla, että on niin täysvaltainen, koska kyllä me tähän saakka suomalaisetkin ollaan työn kautta itseämme edelleenkin niin esitellään tittelimme ja työpaikkamme ja identifioidaan siihen, mitä me työksemme tehdään, niin annetaan heille se sama mahdollisuus. Joo, sitten Lovis, sitten Mari. Kiitos. No, tästä tulikin paljon niitä ajatuksia, ja mä lähden ehkä sun ajatuksesta liikkeelle, koska se on myös, mitä itse niin ajattelen, että on tärkeää, että me ajatellaan, että maahanmuuttajanaiset on hyvin moninainen ryhmä, me ei voida niputtaa heitä yhteen. Se koostuu niin kuin tänne turvapaikkaa hakeneista naisista, ja hekin muodostaa erilaisia ryhmiä. Ja meidän pitää ehkä miettiä niitä meidän koulutettuja täällä niin kuin ulkomaalaistaustaisia naisia, että miten me saadaan heidät jäämään Suomeen. Se voi olla yksi sellainen ratkaisu, joka mietitään. Ja sitten esimerkiksi tarviiko jokaisella, juttelin tuolla Turuilla, niin aivan loistava suomen kielen taito. Hän oli saksan kielen opettaja, mutta sitten se C1 kirjallinen taso puuttui ja sitten hän ei sen takia saanut virkaa meitä. Ja vaikka koulu oli kuinka tehnyt hakemukset ja anomukset ja hänen työhönsä oltiin valtavan tyytyväisiä. Ja hänellä oli niin kuin munkin korvaan aivan sujuva, oma tausta oli viron kieli. Eli tämmöisissä asioissa mietitään, että missä kohtaa me voidaan oikeasti joustaa, mitkä on ne alat, missä pitää olla C1, missä me voidaan joustaa. Ja sitten esimerkiksi siellä Länsimäessä, niin me ollaan polkaistu, se on lähtenyt meiltä, te äidit mukaan hanke. Ja meillä oli paljon lukutaidottomia äitejä, jotka eivät itse ole koskaan käyneet koulua. Me toivotamme heidät tervetulleeksi kouluun. Ja silleen he oppivat suomen kieltä ja heidät integroitiin meidän koulujärjestelmään, meidän tuen avaamiseen. Plus, että heidät ohjattiin oman äidinkielen tunneille oppimaan sitä omaa. Että heille kerrottiin myös, että sinun kulttuurisi, sinun kielesi, me arvostamme sitä. Ja me tarvitaan niin kuin valtavan paljon näitä kohtaamisia, mutta mä oon myös sitä mieltä, että me tarvitaan napakkuutta siihen, kun he tulevat. Mä oon itse maahanmuuttajan lapsi. Mun isä ei edelleenkään osaa suomea kunnolla. Ja kyllähän se tekee hänestä hirmuisen mustavalkoisen ihmisen suomeksi. Ja hän on upea ihminen omalla äidinkielellään. Siellä on nyanssit ja hän on varsinainen filosofi, mutta aivan eri ihminen suomen kielellä. Ja tavallaan juuri tämä KDkin ajaa tätä porkkanointia, kun sä tulet Suomeen, niin silloin meillä pitää olla jo kieli niin kuin heti tarjolla, että sinä et pärjää täällä samalla tavalla. Sä et voi integroitua, ellei sä osaa kieltä, mutta sitten meidän pitää miettiä, että missä vaiheessa me voidaan oikeasti tulla vastaan. Ja me voidaan ja meidän pitää tulla vastaan. Ja sitten vielä Maarit ja sitten hypätään seuraavaan kysymykseen. Kiitoksia. Joo, tässä tuli todella hyviä puheenvuoroja ja näinhän se on, että ei voi niputtaa niin missään tapauksessa maahanmuuttajia. Itse toimin Omniassa lähihoitajakoulutuksessa opettajana ja siellä on erilaisia ryhmiä, on aikuisia maahanmuuttajia, sitten on teinejä, oppivelvollisia, niin siellä on hyvin erilaiset haasteet kyllä. Ja se, mitä itse tuossa mietin, niin täytyisi niin sujuvoittaa näitä tämmöisiä laillistamisprosesseja tai tämmöisiä, että kun on koulutuksia omassa maassa, niin se pitäisi niin kuin nopeuttaa huomattavasti. Mä itse HUS-hallituksen kokouksissa istun myöskin ja siellä me käytiin nyt läpi niin kuin tätä kuviota ja siellä niin kuin myös tuotiin sitä esiin, että täytyy niin kuin saada nopeammaksi se, että jos ihminen on siis niin kuin sairaanhoitaja omassa maassa, esimerkiksi filippiiniläisiä olen opettanut, se on sairaanhoitaja Filippiineillä, he tulevat tänne ja heidät koulutetaan sitten lähihoitajiksi. Tai siis, että kun ajattelee, että se osaaminen on jo aika kovaa siellä alla, eli miten ihmeessä ei voida niin kuin sitten tehdä sitä nopeammalla tahdilla. Ja sitten tämä suomen kielen niin kuin osaaminen, niin siinä pitäisi olla tosi jämäkkä. Että se olisi niin kuin tehnyt aivan selväksi, että nyt kyllä niin kuin täytyy se kieli opetella, että se on se portti siihen, koska sitten se, että kuinka paljon kuulee sitä, että on monta kymmentä vuotta niin kuin asuttu ja aina vaan tarvitaan niin kuin tulkkia esimerkiksi niin kuin lääkärin vastaanotolla. Mun eräs ystävä on lääkäri, hän sanoi, että on se nyt ihmeellistä, että sitten tavallaan, että se täytyisi niin kuin tulla
voimakkaasti niin kuin se, koska on vaikea kulttuuriina sitten ja sulautua tai siis elää elämänsä, jos kieli on sitten jää oppimatta. Tuo on tärkeää, kun sä Elina nostit myöskin tässä niin kuin osatyökykyiset, niin minusta on ihana se prosessi, mikä siinä on ollut, että kaikki me muistamme, täällä on jo sen verran iäkkäitä ihmisiä, että ensiksi puhuttiin vajaatyökykyisistä, sitten nyt puhutaan osatyökykyisistä, ja mä olen ollut vetämässä viime keväänä keskusteluja meidän hallitusohjelmaan liittyvässä työkykyhankkeessa, niin sitten siellä puhuttiin jo täsmätyökyvystä. Ja mä ajattelen, että kielellä on merkitystä ihan oikeasti. Että me ajatellaan, ja tässä mä joskus olen viime päivinä ajatellut, että nyt kun me ollaan tällaisessa työvoimapulan tilanteessa, kun me ollaan, niin ehkä tämäkin tästä nyt sitten parantuu, kun on ihan pakko, niin kuin te sanoitte, että just nämä kielikysymykset, se laillistaminen, jos olet sairaanhoitaja, niin millä prosessilla pääsisit sairaanhoitajaksi. Jokainen paneeli, jota olen vetänyt viime syksynä tai tänä keväänä, niin kaikissa puhutaan henkilöstövajeesta. Se on siis, ja minusta nämä oli ihan maata seisauttavia, nämä Kevan luvut pari päivää sitten, että siis sairaanhoitajien vaje oli yli 16 600 henkilöä, ja kun vuonna 2021 hoitajia arvioitiin puuttuvan koko maassa noin 8 000, tuplat. Lähihoitajia arvioidaan tällä hetkellä puuttuvan 8 800, ja vuonna 2021 vaje oli 738. Ja nyt kun me ollaan Uudellamaalla, niin mä otin vielä nämä, että siis pelkästään Uudellamaalla on siis 6 000 sairaanhoitajan vaje, sillä vuonna 2021 hoitajia arvioitiin puuttuvan pelkästään Uudellamaalla 3 500. Kun mä näitä kotona luin, niin mä ajattelin, mulla oli ihan tukka pystyssä näiden lukujen kanssa. Ja sitten mä muistan, kun luin tätä paljon puhuttua hoitajamitoituslakia, jota on veivattu niin hirveästi viime syksynä ja aika monena muunakin vuonna, niin siellä arvioitiin silloin, kun sitä hallituksen esityksessä siis, että vuoteen 2030, se lakiesitys oli siis vuodelta 2019, että vuoteen 2030 mennessä tarvittaisiin 30 000 uutta hoitajaa. Et siis nämähän on ihan käsittämättömiä oikeasti nämä luvut. No nythän meillä ministeriön Krista Kiurun työryhmä, tai hänen johdollaan tehty työryhmä laati tämmöisen strategisen tiekartan vuosille 2022-2027, ja minusta yksi se keskeinen tiivistys siinä oli, että oikeiden ihmisten pitää tehdä oikeita töitä, siis että jos sä oot tukipalveluita ja sulla on sellainen koulutus, niin sä teet niitä töitä, ja lähihoitajat tekee lähihoitajatöitä ja sairaanhoitajat tekee sairaanhoitajan töitä. Miten te poliitikkona nyt vaikutatte tähän, koska tämä on myöskin niin kuin sillä hankala kysymys minusta, että te ette ole työnantajina ja te ette ole siellä työpaikalla, mutta miten te kansanedustajina vaikuttaisitte siihen, että näin nyt sitten todellakin tapahtuisi? Nyt mä annan Elinalle ekaksi. Joo, ensimmäisenä niin kyllä nopeuttaisin niiden valmistumista, joilla on jo tutkinto sieltä ulkomailta, että he nopeammin pääsisivät hoitajien hommiin tai mihin tahansa ammattiin. Ja sitten koulutusmääriä pitäisi lisätä, että nuoria saada opiskelemaan hoitajiksi. Ja se vaatii myös sitä, että sen tulisi sitä tasa-arvoa elää sinne palkkaukseen ja myös työolojen kehittämistä se vaatisi paljon, että se houkuttelisi lähteä opiskelemaan sitä hoitoalaa. Ja ulkomailta me tarvitaan sitä työperäistä maahanmuuttoa ja myös perheenyhdistämisen kautta pitäisi saada houkuteltua ihmisiä niin opiskelemaan sitä alaa. Ja me tarvitaan myös opettajia siis. Eihän me voida korkeakouluissa lisätä niitä opiskelijamääriä, jos ei saada niitä opettajia. Opiskelijamääriä on lisätty, mutta nyt vastatkaa nimenomaan siihen, että tämä on minusta niin kuin 1000 taalan kysymys, että me tarvitaan, niin kuin olen todettu, että me tarvitaan ulkomailta työvoimaa, mutta se ei ole mikään napsahdus ja sitten sekin on ihan oikein sanoa, että niin kuin minusta on hienosti tässä sanottu, että se pitää tehdä eettisesti kestävällä tavalla, ja voidaan riistää niin kuin jostakin kehitysmaasta yhtäkkiä niiden kaikkia hoitajia tänne ihan oikeasti. Mä ajattelen, että se on niin kuin iso kysymys. Mutta jos te olette kansanedustaja, niin mä ajattelen, että tämä oli konkreetti ehdotus, tämä on viisas työryhmä miettinyt, ja se työnjako oli minusta yksi keskeinen viesti.
Miten te aiotte vaikuttaa siihen, että se ihan oikeasti toteutuu? Kukas nyt sitten aloittaisi? Mä voin aina antaa Pirjo sulle ja annetaan sitten tuolle Annikalle, että sitten oikeasti voitte valittaa. Että taas se toimittaja teki silleen, että ihan se huonosti se jakoi puheenvuoroa ja pyydän jo anteeksi etukäteen, mutta yritän parasta, niin ole hyvä Annika. Ei ole mitään, pidetään puolia. Hyvä. Mutta lähinnä siis mä olen tässä niin kuin kampanjassani ja muutenkin niin kuin jotenkin niin kuin ennaltaehkäisevän työn. Mä olen terveydenhoitaja ja meistä on tässä muitakin. Ja tämä on nyt se homma, että meidän täytyy saada tehdä sitä työtä, että me ehkäisemme niitä asioita, mitä mä olen tällä hetkellä terveysasemalla, eli mä olen hoitamassa. Mä olen niin kuin paloja sammuttamassa. Mä olen ihan väärässä paikassa. Tämä on just se, mihin ne työt niin kuin ihmiset. Ja sitten tämä, että eihän näitä hoitajia, näitähän on niin kuin lähtenyt toisiin töihin. Meillähän on hoitajia. Meillähän on valtavasti hoitajapaikkojakin. Niihin ei saada väkeä tällä hetkellä. Eli nyt tämä ala ei ole niin kuin houkutteleva todellakaan tämän niin kuin työmäärän ja näiden, niin kuin, nimenomaan näiden työolojen suhteen. Mutta pysykää nyt siinä. Tämä on hankala kysymys, että me tiedetään nämä kaikki. Siis, että joo, mulla on täällä työolokysymys, katsotaan mennäänkö siihen, mutta että mä ajattelen, että nyt meillä on konkreetti ehdotus pöydälle, jota viisaat ihmiset, siellä oli Tehyt ja Superit ja kaikki mukana, miettimässä, että miten, että se työnjako voisi olla yksi. Koska kaikki nämä muut keinot, mitä te hienosti tarjoatte, niin ne vaan ei tule sormiin napsauttamalla. Mutta tässä voisi olla nyt joku. Niin miten te kansanedustajana, tämä on paha kysymys, mutta sen takia mä sitä kysyn. Jatka, ota siihen. Joo, mennään suoraan tuohon. Eli jos se on se työnjako, niin se tarkoittaa sitä, että terveydenhoitajat tekee terveydenhoitajan töitä, heitä on riittävä määrä, eli jokaisessa koulussa on oma terveydenhoitaja aina saatavilla. Siellä voisi olla kyllä myös aina kuraattori ja psykologikin, mutta siellä vähintään olisi terveydenhoitaja. Ja kaiken ikäisillä olisi terveystarkastuksia edelleen, myös hammastarkastuksia. Tämä on sitä ennaltaehkäisevää, jotta ei tapahdukaan niin kuin näitä asioita, mitä tapahtuu. Nyt tällä hetkellä niillä, joilla on hyvä työterveyshuolto, heillä on terveystarkastuksia. Kenelläkään muulla ei ole, eikä ole ikäihmisillä, eikä ole työttömillä. Eli nämä on ne, mihin mä laittaisin. Ja vieläkin mä haluaisin penätä, että miten toi tehdään. Meillä on laki terveystarkastuksista ja sitä ei toteuteta. Siis just nämä lasten terveystarkastukset, nehän ei kaikki toteudu tällä hetkellä. Mä katsoin syksyllä niitä tilastoja. Sitten se on valvonta. Niin, mutta ja sä oot tosi oikeassa siitä, että ennaltaehkäisevä työ, jos mä ajattelen mun toimittajauran aikana, kuka jos kaikki se puhe, jos sun sinällään täysin hieno puhe ja täysin relevantti puhe, niin olisi muuttunut edes puoliksi teosta, niin meillä ei olisi ennaltaehkäisyllä kanssa mitään voisi. Mutta minua niin kiinnostaisi, että miten te teette tämän. Kukas nyt sanoisi? Ole hyvä. Kiitos. No, tämä on arvokysymys ja budjettikysymys. Eli kyllä meidän sosiaali- ja terveydenhuolto ja koulutusalat tarvitsee valtion budjetissa panostuksia, ihan suoraan lisää rahaa, jotta me pystytään lisäämään vakanssimääriä ja kehittämään sitä toimintaa just sinne ennaltaehkäisevään suuntaan, jotta me saadaan meidän alaa vaihtaneet sote-työntekijät ja varhaiskasvatuksen työntekijät palaamaan takaisin siihen töihin. Se on ehdottomasti nopein tapa saada työntekijät palaamaan takaisin, kun heillä on se koulutus ja osaaminen, he voi suoraan tulla töihin, mutta heidän täytyy pystyä luottamaan siihen, että työolot on kohdallaan, johtaminen on kohdallaan ja se, että he pystyvät vaikuttamaan siihen työn sisältöön. Sitten toinen asia on, etenkin täällä Uudellamaalla, pitää nostaa koulutuspaikkamääriä, että me saadaan tänne, koska suhteellisesti täällä on enemmän sitä työvoimapulaa, niin koulutusta pitää lisätä myös täällä. Toki on kiinnostavaa, mä katsoin tätä varten niin yhden tilaston ja Aki Lindén ollessaan ministerinä nyt, niin kun Krista Kiuru tuli takaisin, niin sanoi, ja siitä haastattelusta mä sen nyt tarkistin, että meidän pitää kuitenkin muistaa, että meillä on hoitajia enemmän kuin aikaisemmin. Siis että meillä ei ole tapahtunut mitään sellaista räjähtävää, että nyt yhtäkkiä kaikki olisi lähtenyt johonkin, niin ei ole tapahtunut, mutta me kaikki ollaan istuttu tässäkin salissa seminaarissa ainakin yhdessä ja luultavasti 15 tai 50, jos me ollaan nähty valtiovarainministeriön Suomen vanhenemiskäyrät. Eli siis on myöskin kysymys siitä, että meidän tarve kasvaa, eikä se ehkä niin, että hoitajat olisi nyt kaikki kadonnut jonnekin. Ja tämä on se niin kuin jotenkin ratkaistu. Nyt Pirjo, sä oot odottanut
kuuliaisia. Kiitos Tiina, ja se oli hyvä, että mä sain odottaa, koska mä niin ihanan asian saan kertoa. Nimittäin me käytiin järjestöpuheenjohtajien kanssa, mä sain olla mukana, me käytiin eduskunnassa aika vasta sosiaali- ja terveysvaliokunnan puheenjohtajalle kertomassa tästä asiasta, että miten tämä pitäisi hoitaa. Ja meillä oli 2 asiaa. Toinen oli kelpoisuusehdot ja toinen asia oli se, että me sanottiin aivan konkreettinen esimerkki, että ei ole oikein, että erikoissairaanhoitaja pesee alusastioita. Se on se työnjako. Se on työnjako nimenomaan. Mutta sitten mä sanon Tiina yhden asian vielä. Nyt meillä on hoitajamitoitus 7 hoitajaa 10 hoidettavaa. Me tarvitaan ne 7 käsiparia, mutta ne eivät tarvitse olla erikoissairaanhoitajia ne 7. Ne voi olla ihan, me voidaan muita väkeä sinne saada. Me saadaan kyllä se toteutettu. Ja Tiina, minkä sanoit, meillä on hoitajia. Mä selvitin asian. Valvirassa on 40 000 hoitajaa, jotka eivät ole hoitotöissä. Kiitos. Ja vielä, jos tästä haluat, sitten me puhutaan seuraavaksi rahasta, minkä toi Olga nosti esiin, niin kuka haluaa vielä sanoa? Kaikki on Marit ja sitten Slovis. Joo, kiitoksia. Toi niin kun se, että palkat pitää nostaa ja pitää koulutusmääriä lisätä, niin se on tietysti semmoinen, olisi tavallaan ratkaisu, mutta kun se vaatii rahaa. Ja se rahan määrähän meillä nyt on niin sitä velkaa jo niin paljon, ja sitähän niin kuin ei voi niin vain nyt rahalla ratkaista tätä asiaa. Ja koulutusmääristä sen verran, että ainakin nyt ammatillisessa koulutuksessa ja samaten ihan ammattikorkeassa hoitoalalla nimenomaan, niin hakijamääräthän on romahtaneet, että se ei niin kuin ole mikään sitten ratkaisu siihen, että nostetaan niitä koulutuspaikkoja, koska ne nykyisetkään paikat jäävät niin kuin käyttämättä. Ja ammattikorkeakoulussakin sitten yritetään houkutella, että please tulkaa meille opiskelemaan, kun vielä muutama vuosi sitten oli niin kuin todella vaikea päästäkään sinne. Ja sitten tämä työnjako, niin sehän täytyy niin kuin ehdottomasti tehdä niin, että osaajat tekee osaamistaan vastaavaa työtä, ja sehän täytyy niin kuin ihan laittaa sillä tavalla ihan selkeästi. Ja hoitajamitoituksesta sen verran, että sehän ei voi olla sillä tavalla sitten, että se... Ei mennä nyt hoitajamitoitukseen, kun mä oon nyt hirveästi kysytty tätä työnjakoa, että yrittäkää nyt pysyä siinä. Please. Haluatko Lovisa jatkaa työnjaosta jotain, että sä sanoit siitä jo, että päästään eteenpäin oikeasti. No mun mielestä se on arvokysymys ihan yhtä lailla. Se tarvitsee resursseja juuri mitä tässä Maarit sanoi, että semmoista selkeää, kuka tekee, mitä tekee. Ja kohdella vielä niin kun tavallaan sä viittasit siihen väestön ikääntymiseen, niin meidän pitää myös vahvistaa sitä omaishoitajien asemaa tavallaan ja sitä ennaltaehkäisevää työtä, mutta se ei nyt varsinaisesti tähän sun kysymykseen. Nyt mä vähän jotenkin luovutan tästä työnjaosta, koska siis oikein Mä mietin, siis sen takia se kysymys oli asetettu tuolla lailla, koska sehän on ensisijaisesti siellä työpaikalla. Se ei ole kansanedustaja-asia, mutta mä ajattelin sitä, että jos se oli yksi musta keskeinen se työryhmän tulos, niin se on myöskin asia, josta kansanedustajaehdokkaat, mutta mennään siihen rahaan, te nostitte sen esiin. Koska useammassa puheenvuorossa tuli tämä raha. Nyt mä provosoin ihan tahallani tämä Hesarin vaalikoneesta, taisi olla eiliseltä päivältä. Ja nyt mä provosoin Maarit erityisesti sua, koska Hesarin vaalikoneiden vastanneiden pohjalta toimittaja oli laatinut jutun ja siellä sanottiin, että kaikkien muiden puolueiden paitsi kokoomuksen ehdokkaat ajattelevat, että valtion on annettava suunniteltua enemmän rahaa sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Ja se, mitä me ollaan nyt puhuttu, niin kysymys rahasta. Haluatko Maarit aloittaa? Ja sitten tästä otetaan kierros, koska mä ajattelen, että tämä on ihan hirveän iso kysymys. Kun luki eilen valtiovarainministeriön tuoretta ehdotusta 9 miljardista, siellä oli sekä 0,7, sitten siellä oli hoitotakuu, ja mä printtasinkin sen, ja sen lisäksi siellä oli sosiaali- ja terveyspalvelujen asiakasmaksut, että niitä pitäisi voida korottaa. Jos tilanne ei ole just muuttunut, niin meillä on myöskin kohtuullisen korkeat asiakasmaksut tässä. Mutta Maarit, sosiaali- ja terveydenhuoltoon enemmän rahaa. Joo, oikein hyvä kysymys ja kiitos tästä kohdennetusta. Eli kohdennetusta tuesta. eli tosissaan se, että kyllä me niinku nähdään se, että täytyy tehdä näitä ratkaisuja niinku isommasti ihan siinä niinku työn järjestelyissä ja kaikissa siinä, että tarvitaanko, jos mietitään, että seinäthän ei ensinnäkään ole niitä, jotka hoitaa,
vaan meidän pitää saada niin kuin sillä tavalla, niin kuin nyt kun korona-aika on ollut, niin ihmiset on tottuneet myös siihen digipalveluihin aika hyvin ja niitä on kehitetty tosi paljon. Niin se, että me saataisiin niin kuin niitä säästöjä niin kuin siitä, että me kohdennetaan tosi paljon semmoista uutta niin kuin liikkuvia yksiköitä näitä ja muita. Mutta sä oikeasti ajattelet niin, että suunniteltua enemmän, se on myöskin sun kantaa, että ei enempää rahaa. Niin. No tuossa nyt on, se ei ole varmaan nyt sitten minun vastaus. No eikö mä sanoin, että se oli vain kysymystä, koska tämä oli siis Hesarin kansanedustaja, jotka ovat täyttäneet vaalikoneen, niin tämä oli sieltä tehty juttu, niin nyt minua kiinnostaa tietysti, että tämä yleisöä kiinnostaa, mitä sä ajattelet? Joo, kyllä tämä, niin kuin, mä ajattelen niin kuin sitä, että ensinnäkin viitaten siihen aikaisempaan keskusteluun tässä näin niin työnjaosta. Suunniteltua enemmän rahaa, että se on nyt se kysymys. Että pitääkö suunniteltua enemmän rahaa laittaa? Niin. Valtion on annettava suunniteltua enemmän rahaa sosiaali- ja terveydenhuoltoon, kyllä vai ei? No näkisin nyt sen, että ne asiat voi järjestää niin uudella tavalla, että saadaan sieltä niin kuin oikeasti sitä kohdennettua toimintaa ja vaikuttavuutta sinne, missä oikeasti tarvitaan. Ja sen takia ei rahaa. Niinkö? Mä näkisin niin kuin sen, että siellä lähdetään siitä, että nimenomaan niin kuin saadaan järkeistettyä sitä toimintaa yhä enemmän ja enemmän. Ja toki niin kuin tämä hoitajan palkka-asia, me ollaan kyllä ihan Vantaan Keravan alueellakin nyt lähdetty siihen, että esimerkiksi Vantaan sairaalassa on erittäin paljon vuokratyövoimaa, se melkein pyörii sillä. Mutta nyt me ei puhuta Vantaan säästä, kun ihan oikeasti, te tuutte näkemään, että tätä puhutaan sitten vaalikeskusteluissa yleisemminkin. Tämä on minusta tosi merkittävä kysymys, koska me tiedetään, missä tilanteessa me tällä hetkellä ollaan. Mä tarkistin myöskin tuossa Teppo Krögeriltä eilen varmuuden vuoksi, kun mä muistin itse, että miljardi oli hänen arvionsa vanhuspalveluista, paljonko puuttuu, niin Teppo vastasi minulle eilen, että 1,8 miljardia puuttuu. Hoivavelasta on puhuttu miljardin kohdalta, koska meillä oli korona, niin kuin me kaikki tosi hyvin tiedetään, ja sitten meillä on tämä vanheneva väestö. Ja sen takia mä oon nyt tylsä, että mä ihan oikeasti musta on kiinnostavaa kuulla, että kyllä vai ei suunniteltua enemmän rahaa. Kukas nyt aloittaisi? Lovisa siitä vierestä. Kiitos. KDhan on ehdottomasti ollut sen puolella, että tarvii enemmän rahaa. Me ollaan soten korjaussarja julkaistu jo ensimmäisenä mun mielestä meidän puolueen ja ajatellaan, että koko sote-uudistus lähtee takamatkalta. Siellä on rahoitusmallissa isoja haasteita ja nimenomaan palvelutarpeeseen pitäisi vastata täysmääräisesti. Koko sen niin sote-palveluiden uudistuksen ajatus oli, että päästäisiin sinne lääkäriin vihdoinkin ja taataan niitä laadukkaita palveluita koko maahan. Ja nyt tällä rahoituksella se ei tule onnistumaan. Eli enemmän kyllä. Ja se tuottaa sitten pitkässä juoksussa niin kun säästöyksen, että tulee se ennaltaehkäisevät ja terveyttä edistävät. Otetaan tästä nyt ihan semmoinen kierros, kyllä vai ei, koska tämä on ihan oikeasti tosi iso kysymys. Joo, kyllä. Ja se täytyy jostain muualta se raha löytää, mutta se täytyy kyllä ehdottomasti. Mistä sä ottaisit sen pois? No sitten näitä on varmaan yksittäisiä asioita. Meillä on tehty paljon budjetti myöskin. Missä... No sanoppa sieltä nyt yksi sellainen konkreettinen asia. No siellä on vaikka semmoisia, että AY-liikkeiden verovähennysoikeuden poistaa. Paljonkohan se mahtaisi olla miljoonissa? No kyllä sieltä aika paljon. Mä muistan, niistä on laskettu. Janus viimeksi veteli näitä lukuja aika hyvin hatustaa. Mulla ei ole ne mukana ikävä kyllä tässä, mutta sieltä löytyy kyllä useamman. Koska silloin on aika tärkeää tietää, että jos sanotaan, että sitä tasoitetaan, niin sitten, ja sitten olisi kiva, kun tietäisi summat. Mutta otetaan siitä seuraava. Joo, Frida. Kyllä vai ei? Joo, emme voi leikata niin sote-alalla. Entäs kun tämä oli tämä, että valtion on annettava suunniteltua enemmän rahaa? Kyllä vai ei? Olen sitä mieltä, että tarvitsemme enemmän rahaa sote-alalle sen takia, että jos sote-ala ei saa riittäväksi rahaa, se maksaa enemmän niin kuin loppuvaiheessa. Sitten Sade. Piru sitten. Mä jo ennen tämän hyvinvointialueen uudistamisen toimeenpanoa sanoin, että eduskunnasta tulee Suomen suurin kunnanvaltuusto. Niin kuin näiden vaalien yhteydessä tiedämme jo, että ne mitä kunnat päätettiin aikaisemmin ja joka vuosi tuli ylityksiä. Viime vuonna 50 miljoonaa euroa jouduttiin Vantaalla pistämään erikoissairaanhoidon menojen ja myös perustason menojen ylityksen vuoksi. Että kyllä me joudumme ihan varmasti tulevina kansanedustajana siihen rooliin.
ja toisaalta sitten pitää pystyä löytämään myös niitä tuottavuuden parannuskeinoja, joilla pystytään sitten sote-alalla saamaan hallintaa tätä menokehitystä, että tässä on varmaan molempia lääkkeitä käytettävää. Joo, sitten on. Ja toistan edellisessä kysymyksessä esittämäni kannan, eli kyllä tarvitaan lisää rahoitusta soteen. Hyvinvointialueet on tehnyt lähes miljardin verran alijäämäiset budjetit jo tälle vuodelle, ja ne on tiukat. Se rahamäärä on suurempi. Ja mä näen tämän myös niin kuin samaa asiaa, mitä Maarit kertoi, että kun meidän palvelun tarve on kasvava, tiede kehittyy, meillä on enemmän hoitovaihtoehtoja ja samaan aikaan väestö ikääntyy, niin kyllä meidän täytyy etsiä siinä sen lisärahoituksen lisäksi myös sitä kun toimintatapojen muutosta. Mutta sitä toimintatapojen muutosta me ei pystytä tekemään, ellei meillä ole sitä alkupanostusta rahassa. Niinkin, mutta sitten jos ajattelee esimerkiksi nyt, että meillä oli aikaisemmin noin 200 tämmöistä kuntayhtymätyyppistä mallia, jolla mentiin, ja nyt meillä on 22, ja kaikkialla muulla paitsi Uudellamaalla, niin on yksi johto ja yksi budjetti, että kyllä voi niin kuin ajatella, että sieltä ihan oikeasti, haluan suhtautua optimistiin, että sieltä ihan oikeasti voisi löytyä sitä, mutta silti se jättää sen kysymyksen, että kaikkea sitä tarvitaan, se on musta ihan päivänselvää. Ei voi olla niin, että nyt mennään sitten entisillä systeemeillä, kun on tehty jättiuudistus, jossa on mahdollisuuksia ainakin. Mutta lisää rahaa, suunniteltua enemmän. Joo, kyllä sitä tarvitaan just nimenomaan tämän koronan takia ja ikääntymisen takia. Tämä palvelutarve on tosiaan kasvanut, että se on ihan selvä. Ja ennaltaehkäisyyn pitäisi panostaa, niin pitkällä juoksulla me saatetaan tulla säästöä siitä, että nyt panostetaan. Ja kunnathan niin kuin alibudjetoi tähän sote-palveluihin. Ja tämä on myös tämä vaje siitä seurausta, että me ei olla tehty niitä ennaltaehkäiseviä toimia, niin kuin täällä puhuttiin näistä terveystarkastuksia ja muita ei ole tehty, jolloin se on esimerkiksi meidän vammaisten kohdalla, niin se kuntoutukseen panostetaan, niin sittenhän se hoidon tarve on paljon isompi ja sitä se on ollut. Varsinkin jos ajattelee 65 vuotta täyttäneitä, niin heillä esimerkiksi kuntoutukseen panostaminen olisi tosi tärkeää. Ja verotusta kehittämällä tätä niin kuin maksaisin. Me ollaan arvioitu, että siellä työllisyyttä vahvistamalla ja verotusta kehittämällä voitaisiin saada 4 miljardiakin vaalikauden aikana kehittää. Nämä on siis huippuja nämä luvut. Nyt mä en osaa sanoa enää mitään ainakaan siihen, että ollaan niin suurissa, mutta Pirjo vielä, ole hyvä. Kiitos. Kyllä vai ei suunniteltua enemmän? Kyllä. Ja siis mä vastaan tähän, että meidän on välttämätön saada tähän lisää rahaa, koska me ei näitä alijäämiä ei kateta, jos siihen saadaan lisää rahaa. Sä oot kaikilta kysynyt, Tiina, että mistä se raha revitään, mutta mä sanon siihen yhden esimerkin. Mä luin Facebookista, eräs yrittäjä oli sanonut, että tämä on tietyllä tavalla huumoriakin, mutta tässä on pikkusen juurtakin takana. Eli kun nyt puhutaan siitä, että se on 2 vaalikautta, että tämä valtiontalous saadaan tasapainoon, niin tämä oli laskenut tämä yrittäjä, että se on 8 tuntia, kun tämä talous saataisiin tasapainoon, ja se kertoi sen esimerkin, ja minusta se oli hyvin radikaali ja ajattelemisen arvoinen. Hän sanoi, että jokaisesta valtion taloudesta lähtevästä eurosta otetaan 10 senttiä. Mä en ihan heti usko, mutta jonkun pitäisi varmaan laskea. Se oli siis sanon vaan sen verran, ja ehkä mä sanon tuonne yleisöllekin sitä, että mä ajattelen, että kun äänestäjänä on niin syytä kuunnella kauhean tarkkaan näitä puheita, kun on kauhean helppo heittää, että otetaan tuosta 10 miljoonaa ja tuosta. Ja sitten luvut on niin, joo sanoit sä, mutta että isossa kuvassa, ja kun muistatte teistä kuinka monet normitalkoot on esimerkiksi tehty tässä viimeisen 10-15 vuoden aikana. Ja sitä on perattu, että mistä sitten otetaan, ja sitten on käteen jäänyt suurin piirtein, nyt mä kärjistän, että se on hirveän helppo sanoa, mutta sitten mistä ihan oikeasti. Et sen takia mä en kysy sitä kauhean tarkkaan teiltä, koska niin kanteis varmaan, mutta sitten meillä on tällaisia valtavia lukuja ja meistä kukaan ei pysty sanomaan, onko se totta vai ei. Näin. Otetaan, meidän aikaa on vielä 10 minuuttia, ja jos sieltä tuon verkosta jotain, jota pitäisi kysyä, mutta ilman muuta meidän täytyy kysyä yksi kysymys.
vanhuspalveluista myöskin. Nyt mä jysäytän taas tämmöisillä, taas mulla oli kotona tukka pystyssä, kun mä luin näitä lukuja ihan oikeasti. Hoitajamitoituksen ympärillä on hääritty 10 vuotta. Ja nyt sitten todellakin eilen valtiovarainministeriö sanoi, että siitä voisikin sit säästää, muistaakseni se oli 240 miljoonaa. Ja samanaikaisesti, niin kun, mitä tapahtuu nyt toisaalla viimeisen vuoden aikana, nämä on THL-lukuja tammikuuta ja helmikuulta. Vanhusten kotihoidossa sote-koulutettujen työntekijöiden rekrytoinnit vähenivät 18% toukokuusta 2022. Noin 1/5 toukokuusta 2022 väheni kotihoitajien, sote-koulutettujen työntekijöiden rekrytoinnit. Ja kotihoidon asiakkaiden luokse tehtyjen käyntien määrä laski ensimmäistä kertaa viime vuonna. Määrä tippui 1,8 000 käynnillä. THL-tutkija sanoi minulle, että tämä vastaa suurin piirtein ei nyt sentään vuoden, vaan kuukauden käyntiä. Siis ihan järisyttäviä lukuja. Ja mitä me luettiin lehdissä viikonloppuna, me kaikki, että päivystykset on täynnä ja osastolle ei pääse päivystyksestä eikä osastolta pääse ympärivuorokautisen hoitoon. Siellä on tosi paljon vanhoja ihmisiä, jotka odottaa jotakin paikkaa. Et mä nyt kärjistän, mutta se aika, kun on hääritty 0,7 tai jonkun muun kuusen ympärillä, niin meillä tapahtuu ihan kauheita siellä. Näin ei tietysti pitäisi käydä. Mitä te nyt tekisitte? Koska jos tämä ongelma ei saada ratkaistua, niin meidän myöskin terveydenhuolto jumittaa tosi pahasti. Mitä? Olga nosti ekana käden. Meidän terveydenhuolto on kriisissä ja se näkyy kyllä ammattilaisen työssä ja varmasti ihmisten arjessa se 1,8 miljoonaa käyntiä, sehän on aivan hirvittävä luku, mutta koska puhutaan vanhuudesta ja ikä on riski melkein mihin tahansa sairauteen, niin meidän pitää saada se perusterveydenhuolto kuntoon. Ja kun kysyit äsken, että mihin sinne soteen laitetaan rahaa, niin se pitää laittaa perustason terveydenhuoltoon niin, että saadaan 1000 lääkäriä lisää ja sitä muuta hoitohenkilökuntaa ja avustavaa henkilökuntaa sinne niin, että me saadaan oma lääkärimalli, joka takaa hoidon jatkuvuuden ja sillä lailla sairastavuus alenee, hoitotulokset paranevat, kuolleisuus vähenee ja tulee myös säästöjä. Mä pyysin myöskin valtiovarainministeriöltä, kun muistin hallituksen esityksestä, että mitkä oli, miten ne jakautuivat eri sektoreiden välille. Ja sekin oli, mä sain siis toissa viikolla vuoden 20-luvut kuntien nettomenot, jos nyt muistan, nettokulutusmenot taisi olla se ihan oikea termi. Niin kiinnostavaa oli se, että perusterveydenhuolto oli 3,7 miljardia ja uskokaa tai älkää, vanhuspalvelut myöskin 3,7 miljardia. Siinä on meillä kaksi tosi isoa, niin kuin siitä noin 20 miljardista oli se kakku, sitten on erikoissairaanhoito oli 7 ja sitten sosiaalipalvelut oli jotakin, jota nyt just en muista. Mutta siis, että me puhutaan tosi merkittävistä summista. Ja perusterveydenhuollostahan me tiedetään se, että sekä työntekijämäärä että rahamäärä on viime vuosina pysynyt ihan juuri näin. Kyllä. Mutta mitä te tekisitte sille kotihoidon? Sade? Tuossa kotihoidossa tarvitaan siis siellä nimenomaan niitä käsipareja, jotka voivat käydä erityyppisillä palveluilla siellä tsekkaamistilannetta. Ei tarvita aina sitä hoiva-ihmistä, vaan siellä voi olla muutin kotipalvelua, että se käy hoiva-ihminen, mutta myöskin kotipalvelut tsekkaamissa riittävän usein. Mummini aikana Ilomantsissa hoidettiin ihan viimeiseen saattoon asti melkein niin kotonaan ja sielläkin 5 henkilöä päivässä. 5 kertaa tsekattiin. Että tällaisilla palveluilla varmasti saadaan. Mutta sitten toinen, mikä mä olen erittäin huolissani, on näiden hoivapaikkojen investoinneista. Nyt on tällä hetkellä hyvinvointialueelle niin sellaiset raamit pantu kaulaan ja näihin investointeihin rajoittimet on niin suuret, että ei pystytä käytännössä rakentamaan, mutta että tässä olisi syytä muuttaa lainsäädäntöä tai ainakin valtiovarainministeriön kehysajattelua, että investoinnit voidaan käyttää järkeä näissä investoinneissa ja tehdä niitä nyt etupainotteisesti. Ja sitten on aika iso kysymys se, että me myöskin tiedetään, että niin kuin tehostetusta palveluasumisesta eli ympärivuorokautisesta hoidosta on tullut hyvin hauraiden vanhusten viimeisen 2 vuoden hoitoa. Meillä on valtava iso kysymys, että
Sitten kun mä oon tästä vielä 15 vuotta vanhempi ihan oikeasti, niin mihin mut sitten kipataan, koska meillä ei ole myöskään niitä paikkoja riittävästi. Mutta jatka Annika vielä tuosta. Joo, tähän mä olisin just sanoa, että koska mä olen terveysasemalla ja mä tällä hetkellä vielä Helsingin keskustassa, mä sanoisin, että meillä pääasiassa on iäkkäitä ihmisiä, joita ei myöskään itse asiassa nämä digipalvelut hirveästi auta. Heillä ei ole pankkitunnuksia, he ei käytä ei sen kummemmin omakantaa kuin Maisaakaan, jota mä ensimmäisenä joudun kysymään, se on vähän keliva sinänsä. Mutta on todella paljon ihmisiä, jotka ei haluaisi asua yksin. Ei pärjää siellä, eikä haluaisi odottaa siellä. Ja mä muistan mun jopa niin oma samassa kerroksessa asuva naapuri, niin muistamaton mummo. Mä monta kertaa hänet niin yhdin sieltä käytävästä muutamassa apua. Tänne tiedetään. Onko se sun ratkaisu mikä? On mun ratkaisu mikä. Eihän se mikään muu voi olla kuin raha. Se täytyy olla sitä rahaa sinne ja ymmärtää sitä. Plus sitten ehkä tämä monikerroksinen hallinto. Siellä meillä ehkä olisi varaa hieman kaventaa. Meillä on niin varmaan 10-portainen hallinto tuollaisessa jossain perusterveydenhuollosta, kun lähdetään tai hoitajien niin esihenkilöt ja sillä on aika paljon. Mä en ihan saa kiinni tuosta. Lääkäri sanoo minusta, että hänellä itsellään on niin kuin, hänen yläpuolellaan 10 niin kuin bussissa, hänen yläpuolellaan 10 eri tasoa hallintoa, niin on se ehkä melko merkillinen. Tämäkin on aika helppo. Yleensä me aina hallitusta karsitaan ja sitten me ihmetellään, kun meidän järjestelmä ei toimi, kun ne julkisen sektorin ihmiset, jotka on usein ihan tarpeellisia. Mä provosoin ihan tästä. Otetaan Lovisa ja vedään tästä ja sitten tullaan siinä. Ihan ja provokatiivisia heittoja. Sehän on priorisointikysymys, raha ja resurssointi sinne perusterveydenhuoltoon. Ja nimenomaan vanhusten kohdalla KD on myös esittänyt tämmöistä laaja-alaista terveystarkastusten 70-75-vuotiaille noin 2-3 vuoden välein, jossa arvioidaan terveydentilaa, lääkitystä ja tarvittavia apuvälineitä, että tuetaan tavallaan sitä hyvinvointia. Mutta se ei auta, jos mä tarvin, niin kuin jossain kohti mä olen vaan kuulkaa niin kreppainen, että silloin se on sitä tuettaisiin, niin ei vain jalat liiku. Et sen takia resursseja tarvitaan ihan reilusti lisää, kyllä. Sitten Maarit ja sitten Pirjo esitteli. Kiitoksia. Joo, eli niin mä ottaisin sen esiin, että hyvin paljon kuulee sitä, että nämä digipalvelut, että iäkkäät ihmiset eivät nyt osaa käyttää niitä digiä ja muuta, niin muun muassa siinä niin kun mennään niin metsään, koska itselläni on tutkittu yliopistosta gerontologia, terveystieteiden maisteri pääaine ja niin kuin siinä hyvin perehtynyt tähän, eli sitten se, että kuinka paljon saadaan tosi hyviä digipalveluja ja on vanhukset hyvin tyytyväisiäkin siihen, että tulee niin kuin niitä sekkauksia ja muita. Ja nyt mietinkin noita lukemia, että onko siinä laskettu, ne on vähentynyt ne kotihoidon määrät, että lasketaanko siihen mukaan nämä niin kuin Nämä on THL tällaiset luvut, että kun jos käynnit tippuu, niin että jos rekryt vähenee, niin rekryt vähenee. Ja mä sitäkin tarkistin, että jos tämä on niin kuin viime vuonna, niin siinä voi olla jonkin verran koronaa, mutta ei ihan varmasti kaikki. Kyllä tämä niin henkilökuntapula, sehän nyt on tosi kova. Itse olin 6 vuotta sitten vielä palvelutalo esihenkilö, niin oli 2 lähihoitajan paikkaa auki vakkaria, niin sinne tuli 41 hakemusta tosiaan. Nyt oltaan sen verran, mutta se lyhkäsi, että kaikki saa vielä sanoa. Mä kysyin, että jos me saadaan pikkasen mennä yli, mutta toi. Haluatko Maarit sanoa vielä silleen, että jos Liassa ovat nyt se joukko rupesi puhumaan tuossa kesken, että sano vielä tiivistetysti, mitä haluat sanoa, koska mä hälisin tuossa. Joo, ja nyt kun ajattelen sitä, että siellä hyvinvointialueellahan on nyt tässä niin ensiarvoisen tärkeä tehtävä, eli kun hyvinvointialueet on itse hallinnollisia, niin nimenomaan ne ratkaisut on hyvinvointialueen sisällä. Et sinänsä niin kuin tietysti valtiolta tulee raamibudjettia ja muuta, mutta se on hyvin tarkkaan meille. Mä käyn tosi paljon näissä kokouksissa aluehallituksen puheenjohtajana, eli he eivät ohjaa sillä tavalla, että mitä te teette, vaan tämä on niin se rahaohjaus, että te olette itse hallinnollisia ja sen alueen sisällä voidaan ratkaista. Ja myöskin tämä, mikä on erikoissairaanhoidon perustason niin kuin tämä yhteistyö, niin sehän tietenkin täytyy mennä niin, että me saadaan sillä perustasolla hoidettua niin kuin enemmän eikä sillä kalliissa sairaanhoidossa. Ja se, että alueiden keskellä esimerkiksi niin voidaan ajatella, että siellä on yliopiston osasto tai se on jo aika kaukana kotihoidosta kaikesta huolimatta, mä tiedän, siis se on teidän ihana etuoikeus, kun te olette kansanedustajaehdokkaita, totta kai te haluatte kertoa kaiken mahdollisia. Mun tylsä tehtävä on yrittää pitää teidät jossain siinä, että mä en kuule koko aika kaikkea mahdollista. Mutta jos mä saan ihan Joo.
itse kotihoidon sairaanhoitajana työskennelleenä vielä 6 vuotta sitten, niin minulla on niin tasan tarkkaan tuttua se arki siellä, niin se, että ne on siellä arjessa tehtäviä niin kuin niitä muutoksia niihin käytänteisiin, niin siellä voidaan tehdä tosi paljon, kun annetaan vapaat kädet sillä tavalla, että nyt voitte tehdä, ja samaten niin kuin siihen urapolkuihin, niin kuin se, että jos ihminen erikoistuu johonkin juttuun, niin se palkitaan siitä, niin siinä voidaan saada myöskin sitä hyvää hoitoa, vaikuttavuutta ja myös työtyytyväisyyttä. Okei, Elspir. Kiitos Tiina. Tähän ei ole yhtä ratkaisua eikä yhtä linjaa pitkin voida mennä. Yksi, mikä tässä on jäänyt kokonaan huomiota, on järjestökenttä ja kolmas sektori. Ja kuitenkin edustan sitä vahvasti, sitä kolmatta sektoria, niin, ja vielä tämäkin asian ympäriltä, niin näkisin, että niin kyllä hyvinvointialueiden pitäisi ymmärtää se, että meillä on osaajia siellä kolmannella sektorilla, joita voi hyödyntää tässä kohdassa. Sitten toinen asia, jota minun mielestä pitäisi tarkastella, on että asumismuodot. Eli ei pelkästään niitä asumismuotoja, mitä meillä nyt on. Mä voisin ajatella niin, esimerkiksi sellainen, että kolme tämmöistä justiin eläkkeelle jäänyttä ihmistä niin perustaa semmoisen kommunin ja siellä vähän niin kuin toisiaan huolehtivat ja sitten kun joku tulee sairaaksi, niin sitä, että meillä pitää erilaisia luovia ratkaisuja näillä, mitkä nyt on, niin näillä ei pärjää. Kyllä, välimuotoisia asumispaikkoja, mutta mä olisin toisaalta hirveän varovainen, siis jos katsoo noita sote- tai hyvinvointialueita, niin siellä on STM-sivulla hirveän hieno termi, yhdyspintatyö, ja te, jotka siellä nyt istutte, niin tiedätte, että kyllä sitä tehdään, että ei se järjestökenttä ole musta mikään, että se olisi nyt unohdettu jonnekin. Kyllä se mutta pitää varmaan muistaa myöskin se, että nämä on sellaisia palveluja, joita viime kädessä meidän perustuslaki takaa meille, että me ei voida niin kuin ajatella, että järjestökenttä hoitaa, se voi tehdä ja avittaa, mutta että se on tärkeää. Ja nyt vielä Elina, ole hyvä. Joo, kyllä mäkin sinne perusterveydenhoitoon laittaisin ja sitten tätä asumismuotoja kehittäisin yhteisöllisen asumisen erilaisia vaihtoehtoja ja niitä tehostetun palveluasumisen paikkoja, koska se kotihoidossa on liian huonokuntoista porukkaa. Siitähän tämä kertoo, että ei pärjätä siellä kotona. Ja sitten myöskin omaishoidon kehittäminen, omaishoidon palkkioiden korottaminen ja se, että myös semmoinen omainen, joka ei asu samassa taloudessa, niin voisi vaikka huolehtia omaisestaan ja saisi sitä palkkiota. Tässä tarvitaan tosiaan, niin kuin Pirjo sanoi, niin monenlaisia ratkaisuja. Ja myös tämän työn käytäntöiden kehittäminen on myös tärkeää, että se olisi houkuttelevaa se kotihoidossa työskenteleminen. Tähän vielä tämmöinen pikku kevennys, kun mä olen saanut tehdä tätä työtä niin pitkään, niin kun te useammat teistä nyt mainitsi hienosti omaishoidon, niin tiedättekö 2004 silloinen Itä-Suomen lääninhallituksen ylijohtaja selvitti omaishoidon 2004. Ja samainen Elli Aaltonen, myöhemmin Kelan pääjohtaja, selvitti 2014 sen omaishoidon. Ja mä muistaakseni päätin silloin 2014 sen jutun, että mä oon sitten eläkkeellä jo silloin, kun ehkä 2024 tämä selvitetään seuraavan kerran. Että tässä nyt ehkä voisi näihin sanoihin päättää, että vaikka omaishoito ei tule ratkaisemaan, ei ollenkaan tätä kysymystä, mutta senkin te voisitte laittaa nyt kuntoon, ettei tarvittaisi sitä kolmatta selvitystä enää 2024. Muistaakseni omaishoitoyhdistys silloin, kun viimeksi olin heidän kanssaan puheissa, niin eiköhän he sellaista olla esittäneet, ja ministeri taisi yhdessä tilaisuudessa kehuvaatakin, missä mäkin olin paikalla. Kiitos valtavan paljon. Me kuullaan vielä loppusanat, ja niin kuin sanottu, että anteeksi jo etukäteen, jos jotakin sorsin tai keskeytin tai tein jotakin muuta. Parastani useimmiten pistin ja kestitte mun provokaatiotkin ihan hienosti. Nyt mä sanon omalta puoleltani vielä tuonne verkkoon, että kiitos tavattoman paljon myöskin sinne, että olette ollut siellä kuulolla. Ja sitten mä sanon, toivotan teille onnea ja menestystä ja sanon kaikille kuulijoille, että meidän kannattaa olla tosi tarkka, kun me kuunnellaan heitä, että mäkään en millään pärjännyt teille kaikille. Kiitos tosi paljon ja olen hyvä aika. Laitetaan järjestäjien tuonne Mä vaan ihan lyhyesti haluan sanoa todellakin kiitos. Tämähän oli todella jännittävää, se vauhdikas ja energinen paneeli. Tätä oli todella mielenkiintoista. Kiitos erityisesti sulle, Tiina,
kun tällainen perusteellisen asiantuntemuksen kautta asioita käydään läpi, niin tämä oli todella antoisaa ja varmasti antoi paljon niin kuin eväitä itse kullekin täällä mukana olleille ja muista tuolla ruussa mukana olleille kuulijoille päätösten tekemiseen. Kiitos tosiaan joka ikiselle panelistille. Kiitos täällä olleelle yleisölle, meidän teknisille ihmisille, jotka piti huolta siitä, että kuvat ja äänet liikkuvat. Siinäkin pitikin. Mä vaan loppuun ajattelin sanoa sellaisen asian, että ajat ovat aika ankeat ja paljon tummia pilviä taivaalla, niin musta tänä aamuna uutisia kuunnellessa niin tuli sellainen aika voimakas valonpilkahdus. Ja se tuli siitä asiasta, että uutisoitiin, että nuorista aikuisista 4/3 äänestää. Yes. Kuulitteko tämä? Jos näin on asia, niin tämähän on menossa aika hyvään suuntaan. Sitten toinen juttu, mikä tuli sen mukana, oli se, että he sanoivat, että suurin syy, miksi he eivät ole äänestäneet tähän mennessä, niitä oli 2. Toinen oli se, että heillä ei ole tarpeeksi asiantuntemusta koko maan poliittiseen tilanteeseen ja siihen, että mikä merkitys politiikalla on asioiden hoidossa. Lisää tämmöistä paneutumista. Ja sitten se toinen, joka nyt koskee teitä, lisää töitä. Kun he sanovat, että me ei tunneta. Että vaanalle vaan ja toreille ja kertoo lisää, että mitä haluatte saada aikaan. Kiitos kaikille. Tämä oli todella